Jou, jou, jou. Ei muuta kuin tere tulemasta kaikille. Laitahan kynttilä tulille. Ja se on jakso numero 48. 0-100. Kyllä. Sinne päsähti. Miten palo näpit? Joo, äijällä palo näpit. Tota. Mikä meininki? Aika hyvä. Mennään siis tuohon itse asiassa kirjaan, että kouluarvosana viime viikosta. Tai tästä viikosta, tänään on lauantai. Niin tota, paljon aina titelissä. Kouluarvosanaa. Nelosesta kymppi. Joo, nelonen on, niinku, se on, nelonen on ihan niinku hylsy. Nelonen on ihan hirveä. Se on masennus, se on joka päivä jotain paskoa. Ei poistu kotonta. Ei poistu kotonta. Ja... Mikä se kymppi on? Semmoista ei varmaan ikinä ollut. Se on, onko kymppi semmoinen vähän niin kuin mahdottomuus? Onhan me koulussa jotain kymppiä. Tässä on muija ja tiedätkö kaikki. Onhan me koulussa jotain kymppiä kyllä saanut. Että. Kyllä se kymppi niin, pitäisi, toiminnasta. Kyllä se kymppi pitäisi olla semmoinen realistinen. Me sanoo, että me anna... Reaalisesti tavoitettavissa. Joo, me anna ilman... niinku... Me anna 6,5. Niinkö? Mm. Et ole tyytyväinen. 6,5 aika. Se on realistinen. Tietysti 7 on semmoinen niinku... Se on semmoinen... Se on läpi. Niin, se on läpi ja perus. Joo. Perus OK. Annetaan 6,5. Joo. Mikä sinulla? Kyllä mä annan itselleen tästä viikosta varmaan 8. 8 on aika hyvä. 8 on aika hyvä. Kyllä se 10 totta kai pitää niinku tavoitella. Mutta mä tota, käyn joka päivä jumppaa nyt tässä viikon aikana ja tota, käyn hommissa joka päivä ja en mietin, ollut aktiivinen. Joo. Ja milloin me silloin kun mä aktiivinen ja me saa tehtyä asioita, niin silloin me on kyllä niinku tyytyväisempikin. Joo, hyvä fiilis. Joo, ja ihan tämän energiaa ja nyt on hyvä fiilis. Joo, kyllähän ne kulkee käsi kädessä, että kyllä just itselläkin huomaa, tai tällä viikolla kyllä hyvin jumppailla näin, mutta huomaa, että mitä sitä niinku passiivisempi on. Ja kyllä sitä niinku jotenkin semmoinen... Sitä syvemmällä se on. Joo, väsyneempi ja huonompi fiilis, ei ole niin semmoinen energinen. Ja, mutta ei mitään, ei mitään. Kyllä tämä on ihan ok. Ainakin noussa. Joo, joo, ihan ok. Ei tässä ole mitään. Joo, me anna 8+ itselleni. Joo, se on aika hyvä. On. Se on aika hyvä. Katsotaan, mitä se ensi viikko tuo. Joo, pitää olla sitten vielä niinku silleen, toiminnallisempi. Hmm. Mutta en tiedä. Ei niinku liikaa kassaa itseltä. Ai niinku, mitä tarkoitat? No liikaa, niinku, mitä mä sanoisin, liikaa vaatii. Niin ei. Tai ei, niinku, että on ei, niinku, ei, se, ei. Niinku, sekin on ollut kumminkin tällä viikolla varmasti tosi aktiivinen. Joo, joo. Sä oot käynyt paljon töissä, sä oot paljon jumppailu, sä oot tehnyt varmasti omia hommia, niin siinähän on aika paljon jo. No se on ihan niinku, niin. Olisihan mielestäni voinut aina enemmän tehdä. Ainahan voi tehdä enemmän. Et. Mut sit taas, niin, en mä tiedä. Mut aika silleen päivät on mennyt niinku, herää joskus 6 jälkeen, sitten menen töihin ja tota, tuu töistä, me joskus 5 aikaa suunnilleen kotona. Sitten joo, sorpit yleensä siinä vielä, tiedätkö kun alkaa väsyttää, kun tulee töissä. Sä menet sohvalle pitkäksi aikaa, niin sitten ei enää pääse mihinkään. Sehän on se paha. Se on paha. Siinä on se kysymysmerkki. Sitten on just jonkun tunni tässä vähän silleen hengähtänyt ja sitten mennyt salille. Ja... Joo. Ihan kova. Sitten oli hyvä eilen salilla. Tota, meni saunaa pitkästä aikaa. Meillä on käynyt tuossa saunassa monta kertaa. Ihan siis niin varmaan maks 5. Niin ramppasi oikeastaan kuin 10 kertaa niin saunan ja jääkylmän suihkun välillä. Tiedätkö? Joo, joo. Eka oli paha. Jotenkin vittu kiemurteli. Siinä ei päässyt mitenkään. Mutta sitten tota, siis meidän sauna on varmaan oikeastaan tunne. Joo, joo. Aina jääkylmää suihkuun ja sitten ihan vittu kovat löylyt. Ja... Joo, me kävisin aina saunassa. Ihan oikeasti. Ai, jos on sauna? Jos olisi sauna salilla. Kävisit? Kävisin aina. Joo, sanoo yksi jätkä oli siinä samaan aikaan, sanoo, että sä joka kerta. Joo. Vaikka hänellä on koton sauna, mutta sitä hän ei käytä. Mm-hmm. Sitten me sanoo, että roikkuuks tota reenivaatteet vaan siinä, sanoo just näin. Juu. Reenivaatteet kuivumma, ylimääräinen huone. Mutta tota, salin jälkeen tykkää käydä aina saunassa. Joo, me muistan Imatralla kävi yhden salilla, siellä oli sauna. Aina, siis me kävi aina. Se on hyvä. Niin se on todella hyvä. Kuulun. Ihan jäätävä olo oli. Joo. Tota, sen saunan jälkeen. Joo, kyllä. Sitten oli ihan niinku palautunutkin olo tänä aamuna. Kävin juokseen tänään, niin ei ollut yhtään semmoinen, on vähän niinku paikat kipeä jumis näin, mutta tota... Niin kuin pitääkin. Niin, mutta ei niinku, ei vaikuttanut yhtään, että tuntui hyvältä niinku juossakin ja vaikka tuli aika karmea kelli. Joo. Tuuli hito kovaa ainakin tuossa rannassa, niin. Mutta tota, ihan kovaa. Joku smoothie ja no vittu, me juoksi oikeasti rannassa varmaan 15 minuuttia paikalla, kun tuuli niin kovaa. Joo, joo.
Eilen oli hyvä, just tuossa kävi kaupassa, niin siinä suojatie, niin siinä oli joku, en nyt sano, että joku puliukko, mutta tämän tyylinen, niin se käveli siis tuuli kanssa ihan hirveästi. Se oikeasti, se taisteli sitä tuulta vastaan. Semmoinen ihminen muutenkin, että kävelee hitaasti. Sillä oli pipo vähän, oli tuossa takki auki, ja sitten se oli semmoinen virne oikeasti. Sitten se oikeasti taisteli sitä tuulta, kun se oli niin hitaasti, käveli muutenkin. Meinas mennä takaa. Joo, joo, tänään me oli kunnon grinderi tuolla. Niin kuin mihinkään. Joo, kyllä. Eilen muuta, just kauppareissu kävi Dillissä, niin vittu minä olen siis oikeasti, minä olen varmaan vammainen ihminen siinä. Jos minä ostan jotain, niin minä menen vaikka pari päivää päästä kauppaan. Tai samalla viikossa, niin minä näen, että se on tarjouksessa halvempana, niin minä alkaa vituttaa. Alkaa. Joo, joo, ihan oikeasti. Ja sille on väliin, mikä se summa on. Se alkaa syömään. Se ei. Mutta ei tätä voi tietää. Ei sitä voikaan, sehän se on, ei sitä voikaan. Joo, on kyllä ruuan hinta noussut. On. Paprika maksaa kuin 1,50 € vissiin tuossa K-supermarketissa. Joo, on noussut siis niinku tosi paljon. Joo. On oikeasti. Siis Lidli on ihan niinku pakollinen. Joo, on. Kyllä se on, jos vertaa sinulla tässä niinku K-supermarket, S-market, Lidli, niin onhan siinä selkeä, että mikä on kallein, mikä on toinen ja mikä on kolmas. Se Lidli on 100 metrin päässä noista muista. Niin, se vähän kauan. Se on se ongelma. Se on oikeesti, se on niin softia välillä, että niin. Se jotenkin niin tosta on niin helpommin käy, niin sitten se käyttäisi kalliimmassa. Mieti. On sitä hiiri välillä. Ei, mutta kyllä se olisi niinku, kyllä siellä pitäisi siellä oikeasti liidi, siinä oikeasti säästäisi. Onhan se tietysti niinku faktakin, että eihän siellä ole kaikki tuotteet, mitä on jossain. Ei ole. Supermarketissa on hyvin semmoisia erikoisjuttuja niin ja kaiken maailman vittu tuotteita, mutta on se kallis. Joku jauhelihapaketti on kuin vittu 8-9 €. Se pitää pitää. Ihan hirveä. Siis se, minkä me huomasin, itse asiassa kaveri laittoi tänään, että niinku, tuo lohi, siis tiskiltä. Joku 4 € hyppy oli siinä. Siis ihan hirveä. Me muista, kun me asuin Laajasalossa, varmaan 3 vuotta sitten, se oli 19,90 € oli tiskillä. Niin. Josko se nyt joku 30 €? Joo. Joo, eli niinku puolet kalliimpi. Se on aika sairasta. Ihan hirveä hyppy. Ihan hirveä, se on iso. On. Joo. Kyllä. Hitto, meikä on ihan gonaan näköinen kookki. No, aini parta. En ole käynyt parturismissa pari kuukauteen. Partaa en ole ajanut pari viikkoa. Alapää alkaa vaikuttaa ihan kaktukselta. Joo, puska, Kyllä se on, minä sanoin just joku vaikka. Mutta ei minua kiinnosta. Kyllä. Niin. Minulla on ainakin itselle silleen, että jos minä sanotaan, me leikkaa hiukset, ajaa parra ja näin, niin minulla tulee jotenkin semmoinen, se parantaa minun mielialaa. No vähän sama kuin petapedi. Niin, tai siinä tulee jotenkin semmoinen, no niin. Niin, mutta kyllä yleensä käykin parturissa, niin sitten on semmoinen fressimpi. Niin. Tämä on myöskin välillä tulee semmoinen. Gona-vaihe. Minulla on nyt semmoinen gonahus. Syksy. Niin. Syksy ja sitten talvi varsinkin, niin ne on just semmoisia, että ei ole ihan niin. Ihan sama. Ei ole niin tarkka, mutta on jo, kyllä. Ja sitten kun ei tässä ole mitään, tiedätkö, se mimmi-homma. Mikä suunta? Ei, niin sitten ihan samaa, tiedätkö, se painella. Vaan ihan turakaan syy. Mehänkö vielä treffellä? Tää? Ei tietäisi tässä jo. Me olisin tiennyt tänne pari viikkoa sitten. Se olisit jännittänyt tätä jo vittu pari viikkoa. Se, tiedätkö mitä se minun pitäisi tehdä se? Et se pitäisi mennä silleen, että tänään puhutaan, että mennään tänään. Että ei saisi olla. Ei mitään suunnittelu. Ei viikko etukäteen. Ei, se ei ole hyvä homma minun kohdalla. Minä olen niin sen verran. Miten me sanoisin? Epävarma. Epävarmaanko hyvä sanaa. Se pitäisi tälleen samaa tie. Joo. Kyllä, mutta joo, enkä. Ilman mitään selityksiä. Joo. Suoraan vaan. Joo, ei. Joo. Enkä. No ei ole Tinderikään enää. Joo, ei joo. Me just mietin itse asiassa eilen, vai toissapäin silleen, että kyllä se vaan nykyään se Tinderi. Minulla ei ole Instagramia eikä Tinderiä. Niin missä minä saan kontaktin niihin? Niin. Se on siis totta kai jo salilla, kaupassa, kadulla, mutta minä en ole semmoinen ihminen. Minulla ei riitä pokka. En ole niin itse varma. Ei myös ole siihen. Se on vaan vittu fakta. Et se ole vetämässä kenenkään hihasta, et anteeksi. No onhan me joskus tehnyt se, mutta kyllä se aika paljon vaatii. Vaatii. Et niin kuin ehkä sanotaan, että nyt viime vuosina en ole ollut koko ajan enemmän, sehän menee siihen suuntaan. Onhan me koko ajan enemmän itse varmempi ja helpompi jutella niin kuin muille tai naisille ja näin. En myös siinä kohtaa, että me menisin tuot koko ajan vetää ihmisiä. No ei, koko ajan. Moi, hei, saisinko numeron? No, hei, hyvä näköinen. Pari kertaa. Mennäänkö syömään? Niin. Mutta sillähän se pitäisi tehdä. Jep. Ja se on suoraselkäinen veto, mutta sitten kun ei ole Tinderi eikä Instagramista, niin mietin sille, mistä vituusta on. Tästä taikoo jonkun. Joo.
Mutta ei ole semmoinen, mitä stressi ottaa. Ei. Semmoinen juttu. Niin. Mutta tuohan on hyvä, että sä oot tunnistunut itsensä tommoset, niin kuin, että pikkuhiljaa tuntee vaan semmoista itsevarmuutta enemmän. Joo, kyllä. Koska kyllä, se kyllä. on ihan niin kuin pohjassa ollut. Pohja mudis myllennyt, niin kyllä. Sit, toi on ihan hito kovaa. Joo, kyllä se on sopunut, että mun mielestä pitää myöntää itselle. Ja epävarmuus. Ei nyt, se ei nyt ole eri asia, tarviiko muille myöntää, mutta ainakin itselle pitää myöntää. Että, joo. Että mistä on oltu ja sitten okei, okay, missä nyt ei olla hirveän pitkällä, mutta missä nyt ollaan. Että parempaa suuntaa, niin se on tärkeä. Mm. Oli muuten härski se ihan aiheesta muu, mutta se maratoni, se, mikä se on se, onko se kuin Jokee vai mikä se oli se? Joo. Sekin tautut siitä, kun päivityt. Joo. Tai sinä tautut minulle sitten viesti, sitten minä vasta luin. Joo, afrikkalainen äijä, en nyt suoraan sanoen muista nimeä, mutta oli tehnyt maratonista maailmanennätyksen, olisiko kuukausi sitten, jotain tämmöistä. Se oli joku 2 tuntia, olisiko 2 minuuttia vai 1 minuutti, jotain tämmöistä. Kyllä. Aika hevonen. Joo, siinähän oli silleen, että se vastaa keskivertoaikaa, että jos sinä juokset 10 cooperia putkeen, 4100 jotain. 4100, jotain semmoista. Mieti. Eihän hirveän moni eläinkä pysty. niin. Mietihän. Joo, sit siinä oli hyvin, että sehän asuu jossain asuntolassa. Ja niin, se on jotain vittu linssejä. Siis totta kai, no sen selvä, että se on miljonääri, mutta mut se oli, se ei oli kuluta rahaa. Ei niin, ja sit siinä oli siinä uutisessa, että monet muut kenialaiset, kun ne saa rahan, niin sit se loppuu se ura. Mm. Niin se on pistänyt niinku rahaa sivu koko ajan, juu, jatkaa uraa. Se on tehnyt järkevästi. Joo, se elää tosi silleen, niinku, ei pröystäile mitään. Joo, kyllä. Sitten siinä oli just hyvä, että niinku, et hyvin niinku, no, vegaanipa, siis lihaa hyvin vähän. 2 viikon välein syö, noin. Mieti, lihaa. A 2 kertaa viikkoa? Ei, kun kerran 2 viikkoa. Aa. Joo. Okei. Okay. Joo, kyllä. No olisiko se sitten niinku tolleen, make sense tommosessa niinku, stamina-hommasta. Että niin, stamina ja sitten tuommoinen kulutus. Niin. Onhan sen selvä, että jos syöt jotain punaista lihaa, että kuinka kauan sun kropal kestää niinku niin polttaa se, niin se on tosi pitkä aika. Niin on. Että sehän vetää just jotain linssejä ja niin oli, puuroa. Niin, puuroa just, tai ihan papuja. Päällikköä. Joo. Mutta siis ihan hirveen niinku, siis maratoni 2 tuntia. Tai jotain se 1 minuutti 2 pois siitä. 2 tuntia, mikä maraton, onko se 42 vai 41 kilsaa? 42. Jotain semmoista, jotain semmoista. Silti ihan hirveetä. Joo, siis se on ihan sairasta. Joo, sit siinä oli hyvä juttu, että sehän treenaa niinku, se treenaa ja sit se asuu erillään niin perheestä, että se asuu niinku vuorilla. Niin oli, että se on jotenkin high altitude, joo, ja sit siellä on parempi tommoinen. Kyllä. Täys ammattilainen. Missä oli jos Berliinissä? Eikö se ole se joku niinku legendaarisi joku? Joo, olisiko se ollut jossain Euroopassa? Joo, itse asiassa meillä on miettimään, että niinku mikä eläin pystyy tähän. Niin ihan hirveän montaa mien löytänyt. Kyllä ne eläimetkin on härskejä, sieltä kun alkaa oikeasti niitä faktoja ottaa. Tiedätkö, mistä me otin faktoja? Mutta ne on kyllä semmoisia, että ne on niinku, tietysti jotkut eläinet juoksunopeudet, ne on sitten niinku niitä maksnopeuksia, ne on hito härskejä. Me ei sitten sitä kestävyyttä, sitä on tietysti vaikea niinku tutkia. Mutta. Tiedätkö, mikä on semmoinen kunnon vittu? Pöllittäisi tonki. No varmaan. Veikkaa joku. Joku. No se on joku cheetah. Eli mitä ne on näitä? Kun gepardit on. Niin. Joku ei. Sen, ei ole semmoinen. Ei ole kissaeläin. Ei ole kissaeläin. Ei ole lihansyöjä. Ei ole lihansyöjä. Vittu strutsi. No siinä oli yksi oli strutsi. Joo, strutsihan siellä on tosi härskeä. Mä joskus lukenut niin niitä. En tiedä. Kameeli. Okei, okay. Joo. Sehän on just tommonen jaksaa painaa. Mehon ratsastanut. Etto. Oh, no. Aini Egyptissä. Joo, Egyptissä. Joo. Kunnon semmonen koko päivä. Oliko sillä ne kyttyrät? Joo, totta kai. Joo. Vitu hauska. Olisi nähnyt sen video, kun Rick Rosu vetää siitä kameliin. Olisi nähnyt sen? Joo. Ihan vitu hyvä. Joo, sitten me käytiin, onko ne peduineja? Peduineja ne niin paikalliset siellä vuorilla. Niin siellä. Joku tämmöinenkin. Joo, kamelit. Me itse asiassa kävin lukemassa tuosta kamelista. Ihan näin mielenkiinnosta. Mm. Eksyin Wikipediaan, jos me kävin lukemassa jotain tietoa. Niin. Siis tämähän vitu härski eläin. Mm. Siis kelaat semmonen pystyy juoksemaan tai 60 ensinnäkin. Sehän näyttää semmoista vähän laiskalta semmoiset, että se ei paljon niinku enää heiluta. Kyllä. Ja siis pystyy olemaan kuukauden juomatta. Mieti. Ja se pystyy juomaan kerralla jonkun 100 litraa vettä. Niinku yhden istumalla. Tai siis vittu siinä kun hörppäsi. Niin. Enemmänkin, joku 150 litraa. Niin. Ja sit se onkin vartti. Ja oikeesti. Mm. Niin, mieti. Ja sit siellä on niinku silmät on sellaiset, että niinku ripset jotenkin, että kun tietysti jossakin aavikolla painaa, niin se pystyy jotenkin niinku sulkemaan kaikki nenät ja
Joo, silmät niin. Ja pietsiä, ettei mene hiekkaa. Ja... Niin, mietin, miten tuommoinen eläin niinku muokkaantuu se elinympäristön mukaan. Joo, joo, sit se on niinku evoluution mukaan tullut se niinku tommoseksi. Vittu. Joo, yksi jakso, tästä tuli nyt mieleen, yksi jakso tehdään pelkästään tämmöisistä eläimistä. Joo. Heti tää tämmöiset härskit ja tämmöiset niinku faktat. Ja se Ja sit se kyttyrähän tulee sen mukaan, että jos se niinku, se ei kuluta niin paljon, niin sit se varastoituu siihen kyttyrään. Mietin, kun ihmisellä olisi tämmöinen. Muodostuisi joku vittu tonne selkää tuommoinen kyttyrä. Olisiko ilkeä kantaa semmoista? Oot kuukauden syömättä, juomatta. Joo, silloin siellä vittu. Ei, mutta se eihän varastoisi vettä se kyttyrä, vaan mentiin niin, mihin ne meni. Joo, kyllä, kyllä. Silloin tosi paljon tietoa löytyi tosta. Joo. Se oli härski. Minä ihan niin kuin hämmästyin. Joo, kyllä. Se on hauska, kun tutkinut itseksän välillä. Eksyy johonkin Wikipediaan, kattelee kameleita. Joo. Tuo oli hyvä tuo äskeinen, mitä katsottiin. Joo, katsottiin Andrew Tate, oli, onko se Peter Morgan? Joo, se on joku uncensored, vähän niin kuin joku päivärinta täällä. Niin jo, vähän sen tyylinen. Niin sen vieran oli tuolla Englannissa, niin tunnin verran jauho. On se kyllä, tuommoista on silleen niin kuin aika raskasta kuunnella. Älä kun ne väittelee, ja se niin kuin piikittelee sitä Andrewta. Joo, tuo oli niin kuin kunnon väittely, ja sitten se host, eli tämä Morgan, niin se kyllä heitti ihan niin kuin oikeasti bussi alle sen. Tuommoista ei kyllä niin kuin mukava katsoa, että tuossa oli vähän niin kuin... Mitä sinä olet mieltä siitä äijästä? Ai Andrew Tate. Niin, no, mielipide. Mielipide, olemme jonkun verran kattonut sen juttuja ja podcasteja. No, mitäköhän myös kattonut, varmaan joku 8-9 tuntia yhteensä. Olemme kattonut, kun se on ollut vieraina ja näin. Sillä on hyviä pointteja. Sillä on hyviä pointteja. En kuin kaikista ole samaa mieltä, mutta siellä on niinku, pelottava paljon, on samaa mieltä. Tai niinku, miten pelottava paljon, mutta on paljon samaa mieltä. Hyviä pointteja on. Mutta on joitakin semmosia ihan niinku, vähän liian ekstrim mielipiteitä tai kannanottoja. Joo, on sillä siis paljon hyvää ja paljon semmosiakin, mitä niinku miettii itsekin niinku päivittää. Joo, kyllä. Ja sit ihan muutenkin vaan tuommoinen, niinku, mitä sanoit, että se on 36. Ja sitten se on semmoinen... Niinku, köyhyyksistä rikkauksiin tarina. Ne on ollut köyhää ja nyt on pinkka kunnossa. Nyt on pinkka niinku kunnossa, niin kyllä me arvostaa aina tuommoista niinku tehnyt elämää. Mutta millä se on, niinku kaikille tehnyt rahaa? Ei se mikään krypto ollut se? Ei ole, se, mun mielestä se ei ole. Varmaan, onko se niinku jollakin sijoittamisella vaan niinku lähtenyt? Varmaan jossain määrässä, varmaan jos jotkut volyymi on ollut kryptoissa, mutta sehän jos se ei ole hänen se, että sehän on aloittanut niinku, sehän on ensimmäinen iso onnistuminen, läpimurto on ollut nämä webcam-palvelut, eli missä on niinku naisia niinku webkameroissa, ja tämmöisiä chatteja on. Mietin, oletko siinkin huomannut. Et ole ikinä eksynyt. Emme ole missään chattaruoneessa. Mitäköhän niitä on? Niitä on jotain. En muista niitä sivuja, mutta tämmöinen, että siellä on siis mimmit vähissä vaatteissa, ja sä voit jutella, ja sitten sä voit lahjoittaa rahaa niille. Riisuuks ne sitten siinä? Juu, kun annattiin just tarpeeksi rahaa. Niin. Juu, sitten... Sitten siinähän se on selittänyt, että siinä on just se kätsi on siinä, että katsojien, niin niiden pitäisi saada niinku, ei nyt rakastumaan, mutta kiintymään siihen naiseen. Sitten nehän sanoo, että jotkut on lähettänyt 10 000. No joo. Joo, kyllä. Mutta onko se jossakin BB-talossa? On se ollut BB-talossakin joskus, back in days. Niin. Joo, on se tosi TV-reality on tehnyt back in days, mutta ei se silloissaan. Tollahan se on saanut sen rahan. Okei. Okay. Joo, noilla. Ja sitten sen jälkeen se on siirtynyt kasinobisnekseen. Aha. Joo. Omistaa jotain? Joo, kasino- ja vedonlyöntitoimisto. Missä? Romaniassa. Niin Romaniassa. Joo, se on sitten ollut se seuraava. Sitä hän tekee vieläkin. Mutta onko se niinku romanialainen jotenkin puoliksi, vai onko se niinku joku äiti on? Minun mielestä sillä ei ole yhtään mitään romania niinku sukuja. Siis se on syntynyt Jenkeissä, mutta sitten se on kasvanut siellä Lutonisossakin Etelä-Lontoossa. Joo, kyllä. Ja sitten sehän on niinku... Mixed race, eli... Niin, silloin, sanoksi, että se on niinku half black? Niin, no sehän on niinku ruskea. Niin. Eli olisiko hänen, menon, tämä ei ole mitään faktaa, mutta muistaakseni, että olisiko hänen isä ollut jenkki ja äiti ollut jostain Havaijilta, tai jotain tämmöistä. Okei. Okay. Sitten on aikaa, kun on katsonut sen juttuja, mutta... Havaijilta? Joo, jostain mun mielestä joku Etelä-Amerikka oli. Joo. Joku Etelä-Amerikka. Havaijilaisen kyllä tunnistaa hirveän... Sille selvästi. Niin jo, jotenkin juu. Koska siinä on Japani.
Hirveästi japanilainen. Joo, kyllä, kyllä. Tanskassa oli silloin yksi jätkä, niin se oli ihan wild, jenkki, niin. Mutta se näyte oli japanilainen. Joo. Sitten se oli vähän semmoinen niin kuin toi Max Holloway. Okei, okay, joo joo. Sehän on just semmoinen, siinä on vähän semmoinen aasialainen viba, jep. Eikö se ole? Joo, kyllä, kyllä. Sehän on Hawaiilta just, niin en tiedä, miten se on mennyt joskus back in days. Eksoottisia. On, mutta toi oli hyvä toi eläinyttö, pitää joskus ottaa ihan kunnon faktot. Niin on, koska ne on mielenkiintoisia, kaikki niin on, kiinnostaa. Niin on, niin on. Ihan oikeasti, jotkut eläimet ja just jotkut siis, niin, siellä on niin härskeä faktoja. Mm. Kyllä, kyllä. Mitäs tota ensi viikot? Näyttääkö se samalta kuin tämä edellinen viikko vai onko jotakin ekstreemiä tulossa? Ei ole, ei ole mitään semmoista, että ei ole mitään ekstreemiä, mitä odottaisi vaikka. Tapahtuisi vaikka perjantaina, niin ei ole. Pitäisikö kehittää joku? No se voisi olla joku. Mitä me kehitettäisiin perjantaiksi? Niin. Käyväs Kalevakadulla bissä? Siinä voi, siinä on aika ekstreem. Niin ja siinä on lämmittimet ja kaikki, niin voidaan siinä on oikein ekstreem. Lähdetään narkkaamaan johonkin. Narkkaa? No ei. Vitsi, vitsi. Ei niin homma. Ei. Mutta ei ole mitään semmoista, mitä niinku oottas. Teet se ensi viikolta. Ei oo. Ei. Ihan semmoinen perusviikko tulos. Joo. Kyllä. Semmosta. Hmm. Elämä on ihmeellistä. Semmosta tällä kertaa. On. On, on. Kyllä elämä on niinku. Mä en tiedä, miksi me ollaan nyt ollut semmosia fiiliksiä, että niinku me alkan siis. Kun me menen nukkumaan. Sitten alkaa miettiä, että vittu, jos me kuolemme unissa. Ah, niin sä sanoit tästä. Joo, niin, joo, nyt ollaan aika paljon niitä. Että sitä jotenkin miettii, että onko tässä niinku saavuttanut jotenkin silleen, tiedätkö? Tai päätepisteeseen. Niin, tai onko se saavuttanut mitään? Ei, vittu. Sanotaan tälle, että jos me vaan kuolemme huomenna. En niin elämässä ikin tiedä mitään, totta kai, kellekään toivo sitä. Jos me vaan kuolisi huomenna, niin, niin kuin, mitä me just vittu jäisi? Mikä sun leikasi on? Mitä me on saavut? Niin, just tälle. Ei mitään. Ei, no ei tietenkään. Tai no ei tietenkään, mutta ei. No ei ole niinku saavutettu. Muisto. Mutta ei mitään muuta. Ihan hylsy vaan jäi. Silleen se on aika kylmä. Joo, kyllä. Mutta haluaisitko rakentaa omaa jonkun legacy? Kyllä me jotain. Semmoiset, että just muistetaan. Niin, ja kyllä me sitten niinku. Kyllä me mun mielestä elämätarkoitus on, että sä jätät jotain. Olko se sitten jälkipolville tai. Mm. No yleensä jälkipolville. Niin. Creepy. Ja tosi kriipi ollut tilanteessa, ettei ole saavuttanut oikeastaan mitään. Niin. Jotenkin just nyt viime aikoina paljon lukenut uutisissa, että niin kun just miettii vaikka jotain urheilijoita, niin on ollut parantumaton syöpä. Mä huomannut, niitä on ollut tosi paljon nyt uutisissa. Mm. 30-40 tai ihan sama minkä ikäinen, niin se on kyllä vittu, jotenkin, en tiedä, se on jotenkin ekstra surullista, en tiedä miksi. Niin on. Sitten varsinkin jos joku aktiivi urheilija ja tulee joku tämmöinen diagnoosi, niin siis. Vittu, ei sitä vaan, se voi tulla ihan kelle vaan. Niin. Se ei kyllä katso niinku ulkosta tai fyysistä kuntoa tai. Ei se katso mitään. Ei se ei katso mitään, se voi tulla ihan kelle vaan. Ei, kyllä pitäisi olla niinku, tosi niinku, miten mä sanoisin. Pitäisi arvostaa. Tai tätä hetkeä. Niin, arvostaa elämää uusi päivä. Tää vittu. Joo. Kyllä. Hirveen vaikea herätä silleen, että elään taas. On, niin on. Tai silleen, että oi. Heränpä täällä, että vittu, on kämppä ja niin. On ruokaa ja on vähän vettä rahaa. Tulee raanasta. Vettä tulee niin kauan kuin tuota pitää auki niin. Ja lämmintä vettä tulee ja kaikkea on. On se vaikea. Tuli tosta veestä mieltä, että minä vähän pöyristyin siitä äijän viime kerrasta. Mistä? No kun me puhuttiin noista niinku rutiineista, niin sitten sanoit, että se, jos se herää aamulla vittu 7, niin sinä saat juu aika kerran vettä joskus 11. Ah, joo, kyllä. Tuo se on hyvä homma. Joo, ei ole. Ja sitten jos puhutaan ihan tämmöisestä niinku laihuttamisestakin, niin se on ihan siihenkin aika tosi huono juttu. Kyllähän me ei juo päivän aikaan paljon. Niin, siis me ei juo päivän aikaan niinku nesteitä. Niin aineen vaihdunta jotenkin käynnissä. Joo, kyllä me päivän aikaan varmaan 3 litraa ainakin. Mm. Kyllä me ei juo päivän aikaan paljon, mutta se voi olla just se aamu, siinä on se käppi. Niin, mutta silloin se on varmaan kaikista tärkein. Niin, en tiedä. Oletko se nyt juonut aamusi? Ei. Ei, helvetti. Kyllä sitä vaan tekee silleen, miten on tottunut. Miten se, että me juon kahvea ensimmäisenä. Ei saa. Joo. Siis aina. Kahve. Se ei ole hyvä. Mm. Kyllä. 0,5 litraa kylmää vettä huomaamaan. Se on oikeasti. Tekeekö se ihmeitä? Tekee. Me suhtelen sitä kaikille. Joo. Tai ihan ensimmäisenä aamuun pesen hampaat. Sitten on tunti. Sitten me juon se kahve. Silleen se menee. Mitä sinä sen tunnin ajan teet? Se on salaisuus.
Tähän se voisi olla. Se kyllä ihan hirveästi aktiviteetteja siinä kyllä tee. Mistä siettii? Se on salaisuus. Ei siinä ihan hirveästi tapahdu mitään. Me eteen silleen, että jos me herää vaikka aamulla, me herää paljon yöllä, niin me ei voi herätä vaikka yöllä pessä hampaat. Ja sitten me emme taas nukkumaan. Ai mitä? Me ei voi herätä yöllä. Joo. No yö, miten nyt yö merkat? Sanotaan, että me herää vaikka 5 tai 4. Me herään, me ei voi käydä pessä hampaat. Miksi? No jos me käy vessassa. Me käy vessassa, sitten me voi pessä hampaat siinä samalla. Eikö sinun sitten tarvii, kun se nousit ylös, sitten sinun ei tarvii? Sä on mietitty, kato etuun. Sitten voi oikein ensimmäisen vetää ne kahvet naamaan. Mutta se ei ole hyvä pessä hampaita sitten juomakaan. Ei joo, ei maistu todella. Maistu ihan hirveä. Juu, eikä se ole muutenkaan varmaan hyvä. Niin. Joo, ei. Se emme sille. Sitä minä en tee. Joo, sitä en tee. Joo, joku laittoi missä sitä kommenttia, että olisi hyvä kuulla kaikkia tämmöisiä rutiineja. Onhan niitä jossain, jonkun verran kerrottu silloin jossain jaksossa, mutta niitä rutiineja pitäisi miettiä erikseen oikein. Kyllä niitä loppupeleissä jotain on. Ja niitä on todella aika paljon vissiin silleen. Joo. Joka päivä sulle samalla tavalla. Kyllä. Mietin melkein yksi yhtäinen kaveri, niin siis vittu hänen, tai mentiin rutiini, mutta silleen, että vessapaperi aina oikein. Niin, Aleksikin kääntää ton. Mie en tiedä, no just se on se mies, niin mie en tiedä, että kumpi se on se oikein peri. Minua ei kiinnosta. Mie en tiedä vieläkään, mutta siis, no se ei ole tietenkään rutiini, vaan se on pakko mieleen, että se pitää olla oikein peri. Siis en tiedä, kumpi se on. Mutta juusto ja kinkku jossakin leivä. No sekin on erittäin hyvä. Tietysti nämä on, no on nekin tietysti rutiineja, siellä teetään samalla tavalla. Juu. Kyllä. Mitenpä siellä laitat? Ai juusto vai kinkku ensin? Niin. Ja siis, kyllä se juusto on ensin. Niin joo. Että eihän siinä ole mitään. Se on mitään. Se on siis tyhmän näköinenkin, jos se käyrää sen välisti. Se. Joo, ei, kyllä sehän on nyt ihan selvä. Mutta ei se ole ihan selvä. Ei, mutta silleen me ointi. Niin. Ja siis kun jotkut on silleen, ei kun se on silleen. Vittu, minulla on ihan sama. Niin on. Siis minulla, niin kuin, tai silleen, minulla on ihan sama, miten joku tekee. Niin on. Minua ei kiinnosta niin kuin, vittu, ei yhtään. Kyllä. Näitä on paljon tämmöisiä. No mitä on muuta? No onhan niitä, kun alkaa miettiä. Messä paperia toi on. Tässä on semmoset. Nyt vaikea alkaa miettiä tälle yhtäkkiä. Mutta. Tässä miettii. Siinä kun nouset sängystä, nouset siellä vasemmalla vaan oikealla jalalla. Ei mitään kerry. Aina vasen. Aina. Ai joo. Joo, en tiedä miksi. Mie nyt taas miettinyt. Siis kyllä miettiä sanoa, että nousee väärällä jalalla, mutta en mie ymmärrä tätä. Niin. Aina nousee vasemmalla. En tiedä mitä vittu salaa tai mitä tämmöistä. Siis vasenkinttu on eka maassa. Joo. Kyllä. Jaa. Mitäköhän niitä on? Onhan niitä. Onko sun mitään semmoisia special talentteja? Ai miulla. Mitä? No varmaan ekstra tyhmä. No ei, mutta siis joku semmoinen. Special talent. No, mitä niitä voisi olla? Niin. Special, mä oon hyvä matematiikassa. Niin, oot sä hyvä luvuissa. Tai mä oon silleen, niin jos minulla tulee joku vaikka kerta. Sä hahmottaa heti nopein. Heti. Joo. Et siinä me voi sanoa niin kuin ihan ilman leijumista, että varmasti normaaliin niin kuin nopeammin hahmotaan. Joo. Ja mä oon aina ollut siinä. Niin oot. Mä en tiedä, onko se mikään semmoinen talentti. Me ei pysty nopeasti aina hahmottamaan. Tiedätkö, mitä me osaa tehdä? No. Tässä on jotain syömistä, niin me voisin näyttää. Me osaa laittaa ruokaa sille jemmaan tuonne kurkkuun. Mieti. Ja me osaa ottaa sen takas suuhun. No tuommoista mien osaa. Mie niinku nielasen sen, mutta me osaa vetää sen takas suuhun. Miksi sä oot niinku tämmöstä alkanut harjoittamaan? Mä oon sanonut sen aina. Niin. Mä tuo on normaali. Tuo on ihan talentti. Eikö se oo? On. Semmosen pienen pala. Joo. Se jää tuohon kurkkuun jemmaan ja sit mie kurlatan sen takas suuhun. Pitää joskus näyttää, hitto. Joo. Kyllä. Kai mun jotain satana talenttei voi olla. En mieti. Mikä semmonen vois olla? Siun talentti on näin minun silmin on se, että sä osaat olla semmonen. Silloin kun mennään rikotaan periaate, niin saattaa olla sitä ihmistä kohtaa semmoinen tosi kylmä ja siihen tunne niinku empatiaa, jos me rikotaan periaate. Niin kyllä. Siis tota mie kadehisiussa. Niin kyllä, niin, ja me ymmärrän sitä. Ja mie on sit taas niinku tosi semmoinen empaattinen. Siihen mieluummin jätät sanomatta. Joo, mie jätän mieluummin sanomatta, kun mie näen semmoisen kiusallisen tilanteen. Joo, kyllä. Mut sit siihen, että niinku
se on niin niin. Hito hyvä siinä. Niin, en tiedä, onko se nyt hyvä vai huono. Niin, mutta kyllä sinä olet minullekin sanonut 100 kertaa tästä asiasta silleen, että sinun pitää olla suorapuheisen tässä asiassa. Niin. Mutta minä olen huono siinä. Mutta minä äiti ihan samanlainen. Niin, että samalla kuin minä. Okei, okay, joo, joo. Että ei saada silleen. Niin, en tiedä, mistäköhän se niinku sit. En tiedä. Esimerkiksi kun velkahomma, niin siis siellä... Niin, siinä on aika hyvä esimerkki. Se on hyvä esimerkki, joo, kyllä. Minä saan niinku velkoa kysyä takaisin. Kyllä. Minulla ei ole mitään on. Niin. Tai siis niinku silleen, että... Niin, niin, siinä on hyvä esimerkki, kyllä. Mutta miten se voi olla niin vaikeaa kuin velka? Nostaa kissa pöydälle. Niin, esimerkiksi nyt raha-asiassa. Niin. Niin, en tiedä. Ei minulla ole mitään. Vittu, minä en muista, kun se... Vaikka se olisi euro ja sovittu perjantai, niin se on euro ja perjantai. Niin. Et me ei me ollut silleen, että se on niinku se summa. Periaate. Niin, ei se summaa katoa. Ei, ei periaate. Mutta onhan sinullakin tietysti, että onhan sinäkin periaatteen mies. On. Mutta niinku tämmönen asia, jos se on tommonen, että se ei ole niinku... Sinullahan on jäänyt velkoja perimättä. On. Onko se hyvä asia? Puhutaan euroista. Ei, eikä nyt tuhansista, mutta summasta. Summasta. Kyllä se mieluummin olisit sen niinku joo, taskussa. Joo, ottaisin meidän tähän nyt. En me tule nyt saamaan. Niin. En me ole kysymässä. Niin. Kyllä. Ja sitten kun menee aikaan, niin se on aina vaikeampi ja vaikeampi. Niin. Mutta se oli hyvä, mitä sä sanoit, että jos sä lainat rahaa jollekin, niin sä lainat saman tien sinne mobiilipeihin sen, että se... Hän pyynnön. Niin, että se jää sinne niinku kummittelemaan. Niin, sanotaan tietyille ihmisille. Niin, siinä on taas se. Onhan jotkut ihmiset kyllä on selvä, että jos me sovitaan näin, niin sitten se on näin. Niin. Että ei siinä tarvitse mitään niinku kysellä tai pyyntöä, vaan se on näin. Kyllä johonkin ihmisiin kyllä sä voit suoraan luottaa. Sitten on just jotain spesiaali yksilöitä, mutta sitten se on hyvä, että se jää ylös. Myös tuntuu, että paljon semmoisia, sanotaan vaikka jotain pieniä vaikka. Ne unohtuu. Ostat kaupassa jonkun evät, vittu, käyt syömässä, tarjot. Kympi, parikympi juttuja, ei sillä ole mitään väliä, mutta sitten ne unohtuu. Sitten voi käydä silleen, että se onkin siellä yksipuolista. Yleensä se muistaa, kelle on velkaa. Niin, ja sitten voi olla silleen, että se on yksipuolista, että yksi minä tekee se 7 kertaa putkeen. Ja niin. Sitten se ei mene yksi yhteen. Ei niin. Ja se on vaan ihan periaate. Niin on. Ja sitten kun minäkin olen huomannut sen, että niinku, et tietysti ei lähipiirissä, mutta vähän tuntemattomat ihmiset, nämä joskus, kehen on just tutustunut, niin siis yrittää käyttää hyväksi. Joo. Nyt minä olen huomannut sen, niinku, aiku siellä. Ja. Mut minun on hirveän vaikea ymmärtää se hyväksi käyttö. Niin, mutta se on hyvä, että sen osaa erottaa. Niin. Tai just semmoisen, en minä sanon hyväksikäytön, mutta just semmoisen tietysti kusetuksen. Kun se palan ei kärry alkaa haisemaan, niin miten siinä on yleensä aina joku. Miten se voit olla niin että kylmä, että se ei käytä jotain kavereita? No, tai ketä vaan? Niin, no, niin varsinkin se, että kavereita. Niin. Me tiedämme tämmöisiä puoltuttuja, että töissä tapaat jonkun tyypin. Näin. Kyllä me ei jollain tapaa voi ymmärtää. Sillä on niinku, se tunne sitä, sillä on mitään niinku tunneyhteyttä tai mitään muuta kuin se ihmisen. Totta kai, että jos puhutaan lähiystävistä tai kavereista, sehän on niinku ihan eri juttu. Se on niinku, se ei ole hyvä asia. Ei. Mutta silleen, että niin. No, meillä just töistäkin se. Kun oltiin toimistolla töissä, niin sinne tuli uusi äijä. Me juttelin hänen kanssaan yhden kerran. Me varmaan tämä joskus kertonut. Yhden kerran juttelin hänen kanssaan. Sitten hän laittaa minulle WhatsAppissa viestiä. En tiedä, mistä se on saanut mun numero. Joo, että voisitko antaa rahaa? Mä oon nähnyt ihmisen yhden kerran töissä. Sä haisee heti. Niin oothan siis niin samaa tiehän siinä haisee. Juu. Oothan siis samaa tiehän silleen, hetkone. Mä oon nähnyt sut yhden kerran, me juteltiin 2 lausetta. Nyt sä oot saa nostaa mun numero, nyt sä kysyt noita rahaa. Et hetkone. Siinä alkoi palaneen kerran haisemaan. Eihän se on niinku. No hirveen vaikea olisi elääkin, että jos me olisi jollekin vaikka 200 velkaa. En osaa elää semmoisen asiakkaan. Niin, ja sitten kun lähdettiin töistä, niin selvisi, että hän on niinku 2-3-4 000 tonne ja tonne velkaa. Niin. Et onhan siinä niinku perää sitten. On. Tai niinku työkavereilla oli velkaa. Työympäristös. Vittu, mä en ymmärrä tommosia ihmisiä. En miekään. Miten ne voi oikeesti niinku nukkua sille levollisesti? Että mä oon niinku tässä jollekin... Joka suuntaa tälle. Parikymmellä äijälle tässä niinku joka suuntaa velkaa. Joo. En tiedä. Ne, kai siihen tottuu. Se on niin härski. Niin. Kyllä siihen totuut ihan mihin vaan. Sehän on myös huomannut niin omassakin elämässä, kyllä sitä ihminen tottuu mihin vaan. Joo. Elämäntilanteessa kyllä se tommosekin tottuisi. Mutta erittäin, voi kuvitaan, että erittäin raskasta.
henkisesti. Joo. Ei sitä katso fyysisesti. Mie muistan, kun sanoit, että jos joku on velkaa ja se alkaa menee pidemmälle se homma, niin siis se ei sanot vittu vanhemmille. Siis se on hyvä. Koskaan hän ei ole tarvinnut mennä näin pitkälle. Mutta oot siinä valmis menemään? Oon, totta kai. Ja sehän et sinä tunnet tästä nykyään yhtään sellaista häpeää silleen, että siis onko sinä ansainnut sen? Me on valmis soittamaan vanhemmille, se ei ole pakko kuulua rahaa. Niin. Ei se ole pakko kuulua rahaa. Jos joku oikeasti pedeilee jotain tarpeeksi pitkään, kyllä me voisi ottaa se vanhemmille. Kun se on semmoinen herätys. Niin on. Se on ihan eri asia. Niin on. Ei siinä ole niinku taustalla mitään semmoista, että joo, me haluaisin, että tällä vittu nauretaan tai jotain. Tai jotain tämmöistä, mutta se on vaan niinku semmoinen herätys. Se voi toimia eri tavalla. Ja yleensä toimii. No joo. Siis kokemusta ei ole. En ole ikinä tietenkään. Voisi kuvitella. En ole ikinä soittanut tai näin, mutta minä tiedän esimerkkejä. Sanotaan vaikka rajaa toiselta puolelta. Niinkö? Joo, kyllä me tiedän esimerkkejä, kun vanhempi otetaan yhteyttä, niin se homma on vähän eri tavalla. Ja sitten se käsitellään heti. Sitä ei siirretä enää mihinkään. Ai joo. Vaan se käsitellään se asia. Aika lailla heti, kun käyt kotona. Se on yksi esimerkki. Se on yksi esimerkki. Me voin kertoa yhden esimerkin, jolla minuahan on kusetettu näissä tämmöisissä nettikaupoissa. Tiedätkö, kun puhelinhommaksi vai mikä se esimerkiksi puhelinhomma, siinä on hyvä esimerkki. Minun on kusetettu, mietin, että minun on varmaan 3-4 kertaa. Että minä ostan vaikka, sanotaan Torista tai huuto.net. Me on joskus tehnyt sille ihan vittu koko ajan jotain myynyt. Niin, että se on ihan uskomaton myyjä. Myynyt ja yrittänyt itse saada jotain pientä voittoa ja satoja kertoja. Muutama kerran minun kusetettu. Kerran minun kusetettiin siis. Niinkin mitään ton asia minä ostin. Se oli Huutonetin kautta. Anteeksi, se ei ollut Huutonet, se oli Facebook Marketplace. Facebookissakin on tämmöinen kauppapaikka. Sitä kautta ostin jo. Sieltähän se oli. Niin. Siis minä ostin kahdet verhot. Siis verhot. Mikä se on se merkki just? Ei Marimekko, vaan se toinen joku tämmöinen vittu. Ei design, niin kuin verhot. Ne mitkä minun nyt on kotona. Niin se oli kusetus. Joku nainen laittoi myyntiin ja ei kuulunut, ei näkynyt. Se tarvitsi rahaa selkeästi. Me siirsi sille rahaa ja tuotetaan näkynä. Tiedätkö, mitä minä tein? Sehän oli hänen oma profiili. Niin minä laitoin hänen ystäville viesti. Katoin samaa sukua, niin minä laitoin viesti. Niin. Mitäs sitten? No sitten tuli rahat takaisin. Ai niin. Ei minun kiinnostaa. Niin kuin, tiedätkö, kun minä haluan sen, että pahan saa palkkansa. Joo. Minä haluan sen. Ja tuommoinen, että minä en halua, että hänen tulee sellainen fiilis, että hän voi vittu livistää. Puhuttiin jostain. Summa, en muista, eurolle 80 tai 70 euroa, jompikumpi. Vastasiko ne hänen kaverit? Kyllä se kettu vittu temput löytää. Katoin vaan, jaha, että tämähän on oikea profiili, että se oli niin tyhmä, että se ei tehnyt feikkiprofiili. Feikkiprofiili, sieltä voi tehdä mitään. Niin. Se on selvä. Oma profiilia. Aha. Me muistan ainakin silloin nekin vielä kaverit. Eikö, tiedätkö miten se menee? Mie en näe sen kavereita. Mie kun mie se kuvii, mie näen kuka niistä on tykännyt ja kommentoinut. Niin. Se on niin vitu seppä näissä. Kato, tämä on sama sukunimi kuin tämä. No jotain suku. Niin. Kyseinen henkilö. Näin. On tehnyt näin. Mitä siis ne laitoit? No ei jotain vaikka. Terve, että olet sitä kavereita. Terve Marika Xo. Siirsi rahaa ja näin huijassa, ei ole lähettänyt tuotetta. Ei vastaa viesteihin. Mitäs nyt tehdään? Niin, me ei jättänyt sitä auki, tietse. Me laitoin ihan vaan tämmönen ilmoitus. Tämmönen tilanne. Niin. En tiedä, onko se vittu sisaruksia tai vanhempia tai ketä. Kyllähän ne ottaa se asia sille. Mietitkö, kun serkku soittaa, että joo, tämmönen jätkä laittaa, että sä kusettelet tuon netin sotaa. Niin. Mut sit se saa vittu pahan saa palkkansa. Ihan oikeesti. Onks oikeus tässä niinku nyt tullut? Joo, on. Sit sinuha kusetettu näitä kertoja. Joskus Imatralla me tilasin, olisiko Huutonetin kautta, tai me tilasin MacBookin. En muista paljon maksu, varmaan joku 300-400. Sitten minun tuli kotipaketti, joo ihan legit, tulee siis paketti, kävi hakemaan. Herro, mikä siellä oli? Vittu, tulostin. Joo, tulostin. Joo. Niin, kusetus. Nähnyt kuitenkin vaivaa. Joo, mutta se on kumminkin lähettänyt se paketti, että se on niinku tehnyt silleen, että se on, sillä on
niinku faktaa, että sä oot jotain lähettänyt. Kusetusta. Mitäköhän muita? No sit puhelin, sehän on nyt käynyt viime aikoina. Mikä se oli se keissi? Sehän kävi tota, olisiko 3 vuotta sitten, 2 vuotta sitten. Jotain semmoista. Niin. Se oli just niitä aikoja, kun meidän vielä jakso oikeasti ostaa jotain ja saada jotain profiittia siitä. Niin tota, joo, me ostin, se oli Tori kautta ja se asui Porissa. Me muistin, se oli iPhone, olisiko joku, olisiko 6 plussa, 7 plussa, 7 plussa olisiko ollut. Niin me maksoi 150 euroa. Ne siinä kävi sitten estimiut ja enää vastannut viesteihin ja näin. Mutta kato, me siirsi hänelle suoraan tilille rahaa, niin meillähän oli hänen nimi ja tilinumero. Niin. Me tein siitä rikosilmoituksen. Joo, ja sitten meille soitti ihan tutkija, niin kuin tälleen kaikki helvetin hyvin hoitu. Soitti tutkija, ja sitten me tuli niin kuin oikeudesta, tuli päätös. Ja niitä asianomaisia, eli kusetettuja, niin niitä oli joku varmaan 30. Me en ollut ainut. Sitten se oli härski, kun siinä oli just summat. Summat ja tuotteet, ja niitä oli mielenkiintoista lukea. Ja nimet, ketä on kusettanut, niin ihan kaikki. Suomalaisia, ulkomaalaisia nimiä, ihan kaikkea. Joku oli antanut joku 1000 euroa, mietin. Se oli kusettanut, olisiko se ollut joku, teikö siinä oli myös se yhteissumma, olisiko joku 10 tonni. 10 tonni ollut, ja sitten se myöntine, ja sitten sille tuli, tota, olisiko ollut 7-8 kuukautta vankeutta. Sen perusteella, koska hän on ennenkin istunut, ja hänellä on ollut samanlaisia tuomioita. Niin. Samanlaisia tuomioita, että siis niinku tommonen, miten sanotaan, mut miten se voi olla noin tommonen sarja huijari. Niin. Siis istut, sieltä vapaudut, sieltä taas alat huijaa ihmiset rahaa, että sä saat rahaa kerralla paljon, 10 000 euroa esimerkiksi, on se aika paljon. No on. Että siellä rehellisellä työllä, niin sun menee aika pitkä. Niin, sit taas istumaan. Joo. Siitä, nehän me ei niinku niitä rahoitu ikin saamaan, sehän nyt on ihan selvä. Niin. Et sitä, niinku me laitoin niinku ulosottolaitokselle, se, niin kuin, että me haluamme periä sen rahat. Sieltä tuli, että joo, että niin varaton, ei ole varallisuutta, passiiviperintä. No varmaan nyt istumassani. Mutta tuommoisia ihmisiä, että niinku... Mutta toi on ihan selvä, että siitä jää kiinni. Joo, kyllä, 100% jää kiinni. Pankkisiirroissa. Kyllä, on se eri asia, että käteiseltä jotain tämmöistä, mutta se, niin sekin, että ei senkään mitään, mutta silleen, että kyllä minulla niin emme pystyisi ihmistä kusettamaan. En miekään. Niinku jotain tuommoista, niinku, sanotaan jotain ihan täysin viatonta ja jotain rahaa, emme pystyisi. Ei ikinä. Siis me voi olla velkaa, että jos nyt on jollekin, niin tuu laita viestiä. Niinku tuo tuommoista systemaattista. Niin. Mutta siis se on varmaan vaan joku, tietysti niin pihalla kaikesta, ja haluaa vaan nopeasti hillot johonkin, vaikka nyt siihen narkkaamiseen. No varmaan siihen. Varmaan niin. Johonkin joo. Joku ihan tai hakoteille. Tai voi olla, että sulla on velkoja. Se voi olla, että sulla on paljon velkoja. Se on väärin ihmisen velkaa ja sitten se noilla maksaa. Joo. Se voi olla, että sulla on velkoja ja se tulee oikeasti vankilasta pois niitä velkoja tai kyselee. Sitten se miettii, okei, tämä on nyt se tapa. NS nopeasti saadaan jonkun verran rahaa. Alamaailmassa tuo velkahomma on vähän eri juttu. Kyllä. Mutta silleen, että kyllä minä niinku, joo, ymmärrän jotain syytä, mutta en vittu minkälaista sympatiaa. Vaan ihan niinku... No ei, vitus. Vaan tuo on niinku selvä asia, että jos me nekisi se kasvotusta se ihmisen, ei se minun kusettaisi kasvotusta. Ei. Ei se minun kusettaisi kasvotusta. Niin. Ja jos minä menisin johonkin ja... Onko se ne keyboard warrior? On. Jos minä menisin johonkin, sopisi, että joo, nähdään vittu Lauttasaaren metrolla. Ja minä annan sille 150 euroa käteisellä. Ei se ole tulos. Niin eihän se lähde karkuun. Ei se ota niitä lähde karkuun. Ei se uskalla tulla semmoiseen tilanteeseen. Niin. Tai että se ryöstäisi minut. Ei se ole mahdollista. No semmoisia vittu nilviäisiä. Ja ne pitää saada kiinni. Kyllä. Joo. Tiedätkö miten me, no ehkä vähän liikaa, mutta me toivon, että ne saa oikeasti, jos vaikka vankilassa oikeasti. Siis palkkansa. Vähän. Se, että jos ne istuu 6 kuukautta, niin onko se siinä? Puolet siellä ja puolet jossain avolla. Niin onko se siinä? Se on hyvä joku muistutus saa. Pikku lämäri korville. Niin. Itse asiassa yksi hyvä jaksoaihe on Suomen niinku rikos, miten sanotaan? Onko se rikosseuraamuslaitos, mutta nämä niinku tuomiot. Se olisi hyvä minun mielestä jaksoaihe. Niin jo. Koska myös tällä viikolla... True crime on aika kovassa huudossa. On. Ja tällä viikolla me tutkinut noita. Ai joo. Tutkinut noita ja sitten me katsoi tämän, niinku, tämän
Netflixissä on näitä dokkareita, tämä John Gacy. John Gacy, niin se oli niinku 70-luvulla, 60-luvulla Jenkeissä, niin se tappoi 33 ihmistä. Ja kaikki uhrit oli miehiä ja homoja. No joo. Niin hän kun sai ensimmäisen tuomion Jenkeissä, se oli muistaakseni jotain seksuaalista, olisiko niinku lapsia tai jotain tämmöistä, sai 10 vuotta linnaa. Se olisiko ollut 67. Voi mennä plus yksi vuosi molempiin suuntiin. Hän paljon istui 10 vuodesta Jenkeissä 67-luvulla. No. 18 kuukautta. What the fuck? Niin, mietin sitä. Onko tässä ollut nyt se, että kun se on ollut jotain homoseksuaaleja? Onko se ollut sitten se, niin se, se on lieventänyt sitä? Aika fucked up niin government tuossa niin vaiheessa, että se antaa... Niin siinä, on, siinä, on, siinä dokkarissa on paljon tullaan siihenkin. Et homoillahan ei ollut mitään arvoja silloin. Ihan oikeesti. Joo. Se on vitun härski. Joo. Millahan tommonen muuttuu? Alkaa... Nohan se muuttuu. On muuttunut niin, jo, mutta jossakin maassa ei. Niin, joissakin maissa ei. Et eihän se niinku mun mielestä vaikka Venäjällä, niin mun mielestä homoavioliitto ei ole tota... Joo, ja sit kun mennään sinne kaavoitukselle. No, niin... Ei mun mielestä ihan Venäjälläkään mahdollista. Niin. Joo. Mut saaks ne niinku turvapaikkaa? Mistä? Muista maista sitten. Eikö Venäjältäkin ole tullut jotakin? Aa, niin, niin. Jostakin Tsetseenistä noista äkestä, niin... Niin, jos se on johonkin etniseen tai jotain tämmöistä. Niin, kun siellähän ei ole homoja. Joo, niin siellä on tietysti niin, niin kuin, päin persettä se, että, että jos valtiojohto sanoo, että ei ole, ei, täällä ei ole homoja, sehän on niin kuin ihan next level. Niin, se sai kadurava. Että sanotaan, että jossain määrässä nyt, no siis en voi ymmärtää, että joku homoavioliitto 2022 ei olisi laillista. Hmm. Ei olisi mahdollista. Okei, sanotaan, että vaikka Venäjällä se ei ole. Sitten jos mennään just Tsetseeniä, niin sanotaan, että meillä ei ole homoja. Ne on niin. Vittu tuohon sairasta. Ja vainotaan. Niin, niin. Että tässä voi sanoa, sinulla on muutama miljoonaa ihmistä, että tässä voi sanoa, että ei täällä ole yhtään homoa. Ei se ole mahdollista. Ei, se niin. On samaa tietoa, että mitä vittu, tämä on sekaisin tämä ihminen. Joku sanoo, että minulla on armeijassa joka komppaniassa 3. Niin. Niin. Keskimäärin. No se on vittu normaali. Nee. Joka maassa, joka puolella, joka kaupungissa, nämä on ihan normaalit asioita. Nämä on ihan niinku tämmöisiä päiväselviä. Ja sitten on tommonen ihminen, joka kieltää sen. Ne on aika pimeätä. Niin. Eikä varmaan mistä tämmöisistä translaista ja tämmöisistäkään ole ihan hirveästi tullut. Ei ole varmaan sateenkaarikulttuuri siellä niinku. Joo. Saikohan ikinä tilaa? Siellä. Mm. No, ei seuraavaan 50 vuoteen. Niin, tai 200 vuoteen. Se on vaikea nähdä. Mm. Se on vaikea nähdä, että... Kyllä se noissa uskohommissa, niin se on vähän... No mennään Iraniin ja Afganistaniin. No, niin. Mennään niinku tonne vähän kauemmas. No onko, näetkö, että 50 vuoteen homoavioliitto on laillista? Iranissa. Tai Afganistanissa? Ei. No, 100 vuotta. Vaikea nähdä. Erittäin vaikea nähdä. Vaikea nähdä, jos niinku miettii, että ihan pelkästään niinku toisen... seksuaalisen, niin kuin naisen niin kuin oikeudet on niin sillä tavalla, millä ne on. Niin vaikea nähdä, että siinä oikeastaan sanotaan, että joo, että kaksi miestä voi mennä naimisiin. Ei onnistu niin. Siellä. 50 vuotta on pitkä aika, mutta tommosissa asioissa ei se ole. Tai tommosissa maissa. Mm. Sitten voidaan sanoa 200 vuotta. Totta kai ne on sen verran pitkä aika, siinä voi tapahtua ihan mitään vaan, mutta vittu surullista. Mm. Surullistahan tuo on. Mikä siinä niin kuin hiertää toista ihmistä? Niin. Kun meillä on niinku minkäännäköisiä semmosia, meillä on niinku ihan sama mitä kukakin tekee. Niin. Mallia. Niin totta kai. Tai siis, niin on minullakin. Ei ole minulta pois. Siis kyllähän me heti me aletaan, jos joku tekee jotain kauheata ja näin, niin kyllähän me heti sitä niinku kritisoi. Ja joo, joo. Ja sen jonkunnäköinen vaikutus siitä tulee. Niin mut siis niinku, totta kai, mutta sitten jos mut niinku, ei. Puhutaan tämmöstä seksuaalisuudesta tai niinku niin. Suuntautumisesta, niin eihän se minulta ole pois. Eihän niinku minulla mitään väliä. Joo, ei, ei. Et niinku, mut sit mietin, kun niinku, tommoset maat, Afganistan, Iran, mitä niitä on? Niin. Mm. Eletään kuin kirjan mukaan. Siellä on, niin. Siellä mikä on... se on se, mikä, onks, mikä, sari, mikä laki se on? Ai, sarjalaki. Niin just, joo. Korani. Niin, kyllä, kyllä. Mut tosta oli siellä Iranista puheen ollut, niin siellä oli nyt joku toinenkin tämmönen joku tunnettu nainen lähtenyt. Kolma sydänkohtaus. Eikö se itse asiassa ruumis oli otettu talteen ja ei ollut palautettu edes perheelle sitä. Se oli joku, olisiko se ollut joku artisti? Mutta se ei käyttänyt huivia ollenkaan, sitten mennään sitten joku pätkä lehdessä. Okay.
mutta se on niinku kritisoinut hallitusta, niin se onkin hävinnyt. Mieti. Siellähän oli just Iranissa paljon urheilijoitakin ollut tai noussut. Mm. En nyt muista viime aikoina, mutta jossain vaiheessa oli näitä nyrkkeilijöitä, painijoita. Henki vaan pois. Joo. Marssit jossain, tai no marssit, oot jossain vitu mielenosoituksessa hallitusta vastaan. Jaha, pongataankin jostain videosta. Se on ollut siellä. Mm. Sulla on nimeä, sulla on joku asema. Niin. Henki pois, tapetaan sinut julkisesti. Telotus. Hirtetään. Minä muista, missä maassa oli ollut nyt jotkut suomalaiset, jotkut urheilijat, jotkut naiset. Joku juttu lehdessä, en muista missä, olisiko joku Pakistan mallia tai joku tämä. Niin ne oli mennyt iltauinnille. Joo. Niin tietysti vähisvaatteessa ne mimmit. Mm. Ja sitten siihen oli kerääntynyt semmoinen mieslauma. Joo. Siihen rannalle ja on heitellyt kiviin niitä. Ja. Kyllä, kyllä, mutta sitten tullaan sitten taas siihen, että kyllä minä olen sitä mieltä, että niinku kuin väärin onkaan, mutta maassa maan tavalla. Niin. Sitä mieltä minä olen. Vaikka se on kuin väärin siellä. Että voi, et se voisi mennä muuttamaan. Ei. Tai jossain vaikka tuolla, mitä nuo Qatar tai nuo Arabiat ja nuo... Arabia. Saudi-Arabiat ja nuo, mitkä onkaan, niin että et naiset ei voi liikkua vähissä vaatteissa. Niin kyllä se on maassa maan tavalla minun mielestä. Niin, eikö Dubaiskin jotenkin silleen, että johonkin hotelliin kun menee, niin sit, jos se on naimisissa, niin mallia... Että niitä pitää olla niinku virallisesti missä naimisissa. Tai jotenkin silleen, että ne ei voi muuten olla niinku voi olla. Joku tämmöinen siis. Tiedä, mutta nythän on ollut paljon puheenaiheena, kun on niinku nuo jalkapallo MM-kisat alkaa ensi kuussa Qatarissa. Mm. Me katsoin semmoisen tunnin dokkari, oli ihan mielenkiintoinen. Onko orjatyövoima? Qatarissa on yksi baari. Ei, anteeksi, yksi kauppa, mikä myy viina. Niinkö? Juu. Siellä ei ole baaria. Niin. Et siellä on hotelli ja aula ravintoloita. Ja nyt kun tulee MM-kisat, ja siinä oli just, se oli just englantilaiset teki sen dokkarin, niin se oli, siinä oli just silleen, että niinku, minne englantilaiset menee, niin siellä ne juo. Mm. Niin siinä oli silleen, että esimerkiksi stadionilla niin ei myydä olutta. Ei myydä alkoholia stadionilla. Ja sitten siellä on näitä fan zone. Vähän niin kuin minusta oli Venäjällä, kun oli MM-kisat, tämmöiset alueet, rajatut alueet. Mm. Viralliset, missä voi katsoa pelejä näin, niin siellä voi niinku olutta ottaa. Me se sanoo, voi tehdä tiliä, se ei kukaan sitä baaria pitää. Juu, mutta me sanoin, että siinä tulee siis semmosia tilanteita tulee Qatarissa käymään. Tietysti se, että se kyllä varmasti vaikuttaa ihmisiin, että lähteekö samalla niinku yhtä helposti katsomaan vaikka jotain kisoja. Kyllä myös, tai me... Uskon, että tulee, jos vertaa 2018 Venäjälle, niin ei varmasti tule niin paljon ole turismi Qatarissa. Ei ole niin helppo lähteä sinne. Niin. Totta kai se, on vielä, niin kuin se tulee vielä se, että se on niin hemmetin kaukana. Se on niin hemmetin kallismaa. Ja sitten niin tuommoinen nuo lait. Mm. Niin voi olla, että tulee semmoinen kaikkia aikoja. Niin kuin skandaaleja tulossa. Skandaaleja voi tulla kaikkia aikoja niin kuin vähiten, miten mä sanoisin, vähiten niin kuin kiinnostusta, että mennään sinne paikan päälle. Mm. Totta kai kyllähän se kiinnostusta liittyy kotitelkkarin ääressä, mutta se, että mennään paikan päälle. Niin, ei mene lippuun ihan niin paljon. Kun... Siis mitä siinä oli? Siinä oli, että 10 vuoden aikana kuollut joku työntekijöitä. Siis se on ihan hulluja juttuja. Ne käyttää jotain Filippiinilaisia. 10 000 työntekijää kuollut, jotain tämmöistä. Mihin ne kuolee? Rakennustyömaille. Työtapaturmiin. Työtapaturmiin ja tämmöisiä. Nehän asuu siellä. Siis ihan orjatyövoimaa. Se oli jo Intiasta oli just. Intiasta tosi paljon työntekijöitä. Orjatyövoimaa, ihan täyttä. Mieti. No, ja sitten siinä näytettiin niitä stadiumeita. Huh. Siis, onko siistä? Juu. Siis ihan viimeisen päälle. Semmoisia, että ikinä missään maailmassa, missään päässä semmoisia. Hmm. Ja sinne rakennetaan tälle. Viimeisen päälle. Joo. Se on. Mikäs maa se oli nyt, kun pitää jotkut olympialaiset? Onko Saudi-Arabia tai joku tämmöinen maa kuitenkin taas, niin siis joku, että jotkut talviolympialaiset pidetään keskellä kesää ja ne rakentaa sinne kaikki vittiin. Joo, me katsoin, olisiko se ollut, että ne, onko se 500 miljardia käyttää? Joo. Tähän ei suunnitelmissa käyttää 500 miljardia olympia kylää. Päivää. Tai niinku kaikkea infra. Huhhuh. Joo, siis se on. Se on pinkka. No sehän, sit tullaan siihen. Saudi-Arabia, Qatar siellä, niin rahaa on. Sitä on loputtomasti. Se ei lopu, loputtomasti. Kuinka moni tuommoisista arabimaista omistaa jonkun futisseura? Onhan niitä paljon.
tai jonkun verran. Mennäkö City? City, Newcastle. Newcastle on maailman rikkain jalkapalloseura. Newcastle. Niinkö? Joo, niiden omistajat on maailman rikkaimpia. Nehän on just näitä jotain niin, öljyä. Niin. Siinä jää ne Citykin jää ihan toiseksi. Niin, PSG. Sehän on kans. Ai on? Joo, joo. Kyllä, kyllä. PSG on kans. No, tossahan ne isommat on. Niin. En ole varma Italiassa tuo, mutta Saksassa on mielenkiintoista. Saksassa on silleen, että ei saa, Saksassa on jotenkin silleen, että ei saa ulkopuoliset omista. Pitää olla saksalainen. Joo, joo. Okay. Joku siinä on silleen, että, tai niinku, onko se silleen, että niinku, sanotaan vaikka jalkapalloseura, että niinku suurin omistus pitää olla saksalaisilla. Et se voi omistaa 10%. Niin. Mutta suuri omistusprosentti ja niinku se viimeinen sana pitää olla niinku saksalaisilla. Okei. Okay. Se on vitu hyvin tehty. No. Koska sitten ollaan nähty, vaikka Englannissa valioliigassa ollaan nähty sitä vuosien varrella, nyt varsinkin viimeisenä tämä Chelsea, niin Chelsea, Arsenal, Manu, kaikista paras esimerkki Manu, niin tulee jenkkiomistajat, ja ne ei mieti mitään muuta kuin bisnestä. Pelkkää rahaa, ei mitään muuta. Sitten se alkaa mennä vituiksi. Joo. Se on. Ja sitten kun ne etäisyydet faneihin, paikallisiin on niin hirveän kaukana. Niin, se on hyvä. Ja sitten joku just Manukin omistaa, niin vittu, siellä on nyt urheiluseuroja tälleen, tai Arsenalin. Mm. Siis siinä on hirveästi urheiluseuroja. Omistaa NHL:stä jonkun, NFL:stä jonkun, koripallo, NBA:stä jonkun. Ja sitten ne asuu siellä Jenkeissä. Niin se on ihan tuommoista bisnestä. Se on ihan täyttä bisnestä. Joo. Sitten ne pumppaa rahaa niihin jenkkiseuroihin. Ja ne ei edes pumppaa, vaikka voi näyttää jolta, joo Manu käyttää, tai joku käyttää vaikka 150 miljoonaa. Okei, se olisi bisneksissä. Mutta ne ottaa 300. Niin. Se on vituhärski. Mutta se on jenkeillä, se on ihan pelkkää bisnestä. Mikä sen nimi oli, joka oli siinä Chelseassa? Siis tää pää oli karkki just. Ai, entinen. Niin. Roman. Niin, Roman. Mun mielestä Romanilla näppisät tossa sillassakin, mikä nyt lähti tosta, tai no, posahti. Joo, niillähän oli sillä ainakin, me katsoit, niin onko se Rottenberg? Joo. Niillä oli näpit sillassa. Niin Rottenbergillä, joo. Niillä on näpit joka hommassa. Niin on. Niillä, se on vittu kaikista härkeä tuossa minun mielestä. Joo, omistaa se Scania, nimettää itsensä päävalmentajaksi. Se on minun mielestä niinku kaikista härskeitä. Niinku miten? Niin. Kun ollaan puhuttu, että joo. Pelannut päivääkään itse. Niin, ollaan puhuttu, että NHL jälkeen jossain vaiheessa KHL on ollut se kakkonen. Toinen. Ja ne on kilpaillut niinku pelaajista ja rahaa pumpattu ihan hirveästi. Ja jossain vaiheessa KHL oli mielenkiintoista. Finaalit varsinkin. Joku SKA, CSKA, Jokerit jossain vaiheessa, mitä olikaan semifinaaleita. Niin. Sitten tuommoisen joukkueeseen, sanotaan joku SKA, niin onhan se niinku Venäjä tunnetun joukkue. CSKA niinku rinnalla, niin nimetään vaikka se päävalmentaja. Voi tehdä ihan mitä haluaa. Sitä on sitä valtaa ja rahaa niin paljon. Joo. Kyllä. Teatteria. En ole kyllä KHL seurannut. Niinku. En ole nyt, kun Jokeritkin ennen pari vuoteen. Sen jälkeen, kun Jokerit lähti, niin en ole seurannut yhtään. Mitäköhän tuo Jokeritten kohtalo nyt niinku on? Jossain minä luin, että ensi vuonna Mestistä. Pitääkö se lähteä Mestiksi kautta tosiaan? Joo, tai siis sehän on niinku päätetty, että suoraan liikaa ei voi enää tulla. Että se on aina Mestiksi kautta. Mutta minun mielestä jossain minä luin, että ei nyt tämä kausi, vaan seuraava kausi menisi Mestiksi. Se olisi hyvä. Kuka sen olisi ottanut niinku näppiinsä? Ei mitään tietoa siitä. Sanotaan, jos joku Jokerit olisi Mestiksessä ja pelaisi Hartwallilla, tai mikä se nykyään onkaan, niin kyllä me kävisi katsoa. Tai joku siinä olisi mieli, Jokerit ketterä. ja ketterä pyörittäisi vittu. Ai. Nämä pelaa hyvin. Nämä on ihan kestomestari jo siinä sarjassa. Näyttö rahaa. Ihan uskomatonta. Me muista, kun ne pelasivat Imatra ketterä, niin jääkiekko, niin ne pelasivat, onko se Suomi-sarja? Ei Mestis, Suomi-sarja. Ja pelasi minusta Karhumäellä. Karhumäellä, en tiedä miksi en unohtanut, mutta sitten oli tämä Ropsi. Onko se Ropsi? Ropsi. Ei kun Rovaniemen palloseura, mutta mikä tuo tämä jääkiekko Rovaniemeltä? Tuossa on Roki. Roki. Minä muistin, silloin Roki ja Ketterä, ne oli just... Niin oli. Taisteli siitä paikasta. Minä muistin, että vanhassa paskassa hallissa ja joo. Ne ei päässyt, ne ei voittanut. Niin oli, minäkin muistin. Joo, minä muistin, että sitten tuli uusi halli, sitten mentiin eteenpäin. Uusi halli ja näin tuli, vissiin nyt on rahaa jo, tai onkin paljon taustalla. Ja nyt vittu kesto menestyy Mestiksessä. Juu.
10 vuotta sitten, kun olisit sanonut, että olisit ikin uskonut. Ei. Niin. Kohta ne on liikas. Vittu, se olisi hieno. Imatrasta tulee semmoinen kunnon vittu. Iso jätti kaupunki. Se olisi kyllä, siis se olisi vittu siisti. Niin olisi. Ja minä totta kai toivoa tuommoiselle pienemmällä paikkakunnalle. Tai no ei se nytkään ihan hirveästi mahu sinne halliin. Paljon sinne mahtuu, joku 1400. Jotain semmoista. Siinä on vain niin yksi pääty. Jep. Jep. Joo, se on kovaa, että siinä olisi niin kuin... Minusta tuntuu, että siinä kun sitä halli on tehty, niin kuin, miksi se on tehty isompaa? Niinpä, minäkin mietin. Niin kuin valmiiksi. Miksi se on vaikka pääty? Niin, valmiiksi. Jep. Siis no, totta kai se olisi varmasti vaatinut enemmän rahaa ja näin, mutta niin kuin kerralla. Siis oikeasti katsottu... Lipputulotkin nousee, kun on enemmän paikkoja. Niin, niin, katsottu oikeasti pitkälle. Niin. Tehty semmoinen halli, mikä on liikastandardien mukaan. Hmm. Ja nyt kun on tietysti se tilanne, okay, se ei ole semmoinen halli, no pitäisikö rakentaa uusi? Hmm. Vai pitäisikö se remontoida? Niin. Varmaan samat kulut mallia. Jep. Niin, se on se varmaan se haaste. Ja tietysti niin kuin ihan eri asia, jos pelat liikassa, on tietysti kaikki budjetit ihan eri. Niin, kyllä minusta tuntuu, että jollain ketterällä varmaan olisi mahdollisuus. En tiedä vielä. En tiedä, mutta jotenkin myös semmoisia kuvat, että siellä on rahaa taustalla. On. Joo, on. Kyllä. Kyllä sitä toivoo. Myös palkkaakin saa. Joo, kyllä sitä toivoo, että menee sitten. Hitto, mietit, kun siellä pelaat jotakin mestistä ja siellä oikeasti kikkailet siinä. Kun pitää niin kuin ammatikseen pelata, mutta se pitäisi jotenkin niin kuin elääkin. Se olisi eri, tämä niin kuin olisi mielenkiintoista, kun mestis jyrää tänne. Mitä ei mahdollista? No vittu niin ihan niitä miehiä. Niin, jotain niin. Tunneet sitä. Kyllä. Varmaan kovimmat, mutta jotain tunneet, että niin varmasti katsoisi niitä nimiä. Pitkään aikaa katsomaan, ketään pelaa. Pariikka voisi tulla siihen. Niin, no se olisi tosi hieno. Mutta jotain ihan mestistyyppejäkin, että oikeasti mikä se on se? Mitä ne saa? Saako ne se tonnin kuukaudessa? Vai mitä ne saa? Onko niin. Se 500? No malli. Ja kamat ja kaikki. Niin. Safkat ja näin. Mitä onkaan? Kämpän. Mitä se on? Se olisi mielenkiintoista. Yeah. Mutta siitä on kuin dokkarikin jossain Viaplayssa jostakin Suomi tai jostakin Suomessa tai Mestiksessä on sellainen dokkari, että okay. Miten ne niinku elää. Joo. Kyllä se joo. On niinku ammattilaista hommaa. Niin ja siis Mestiksessäkin ulkomaalasi. Niin. Onhan niinku ketteräskin ulkomaalasi, niin, mielestäni siellä tälläkin hetkellä joku, olisiko venäläinen ollut. Ja muutenkin ulkomaalasi. Mm. Onhan siellä. Mielenkiintoista. Mm. Se on ihan sama juttu, just jotkut Suomen futis, vaikka divaritkin. Ykkönen, kakkonen. Jotkut voi saada jotain, niin. Mutta jotain hyvin pientä. Mietitkö, miten kikkailu se on? Joo, on. Sitten jos tulos, alkaa olla se ikä jo, että ei tästä niinku paremmaksi enää muutu. Mm-hmm. Se pääsee, kyllä. Kyllä se varmaan monella on niinku mielessä, että tästä niinku liikaa sopimusta niinku yritetään saada. On varmasti. Mutta samahan se on sekin liikassakin, mietit siellä roikut jossakin neloskentä ja se farmin väliin silleen. Joo, kovaa. Kovaa homma. On kovaa homma, on totta kai. Kattu pois. Joo, sit mietit, kun se on joku lätkäkin homma, se on semmoinen niinku ympäristö, missä olet pienestä asti niinku ollut siinä lätkäkuvioissa. Hyppäähän siitä sitten johonkin sorvi ääreen. Niin, ja sanotaan vaikka joku liigajyrä tai joku tämmöinen, että just sanotaan vaikka nipinapin joukko, ja taistelee paikasta. Sanotaan, että 32. Siinä on vittu aika vaikea enää oikeasti lähteä kehittymään. Älä. Jarkko Ruuto on kyllä hyvä esimerkki. Mm. 10 vuotta grindas, kun se NHL:ssä pelasi ihan jotain jämää minuutteja. Kyllä. Kovaa työ. Grinderi. Kovaa työ. On. Erittäin kovaa työ. Nyt on ihan mielenkiintoista aiheesta MM-maahan, niin noit ketkä edustaa Imatraa, niin siirtyy ammattilaisiksi joitain. Onko näin? Pari jo ensi vuonna. Onko näin? Oletko sä saanut jotain nimiä? Mistä sijoittaa? Meillä ei kuullut mitään. Ei, mutta siis olisi niinku, että ensi vuodeksi siirtyisi niinku ammattilaishommaa. Okei. Mutta onko ihan niinku 100%? Ei ole, ainakin ei varmaan 100%. Niin, mutta siis tämmöistä suuntaa on. Niin kuin erittäin hyvä, mielenkiintoista. Me ei itse asiassa varmaan, tai siis en tiedä tästä. Niin silleen. Joo, en tiedä tästä mitään, mutta voisi hyvin niin kuin yksi yhteen laittaa, että ketä. Ketä. No ei nyt ihan hirveätä, monta. Pari. Just kaksi ehkä. Oli pari. Muuten hyvä toi Gates-varjus. Tai se päämatsi oli kova. Joo, kyllä mä tykkäsin koko illasta. Joo. Tai sanotaan ne ensimmäiset mimmien matsit, ne ei lähtenyt, mutta tykkäsin kyllä. Oli muuten tunnelmaa. Se vikamatsi oli tosi kova. Joo, kyllä me sanoin, että jos niinku vapauttelu seuraa Viaplay, niin kannattaa katsoa tuo perjantai Cage Warriors Roomassa. Vittu, siis mikä tunnelma. Paddy Pimplet oli se kommentaari. Joo, kyllä, ja hirveä tunnelma. Niin oli. Ja sitten siinähän kävi silleen, niinku, että italialaiset, niin oliko se 7-0? Joo. Kaikki voitti. Joo. Siis mietin, mikä niinku onnistuminen. Lappiin meni. Joo, mikä onnistuminen. Joo. Ensimmäistä kertaa, jossa Italiassa näin, näkyvyys, kaikki italialaiset voittaa.
Ja viimeinen siis päämatsi ottaa vyön. Siis ihan hirveä niinku onnistuminen. Ja sitten olihan ne sekaan sinne, vaan oli huhu. Niin oli. Se oli hyvä tila, semmoinen tiivis ja pien. Se oli hiton mielenkiintoinen se päämatsi, kun se oli niinku se italialainen, olihan se niinku taidokkaasti niinku vähän niinku ottamus banaanissa. Oli. Eka kävi pötkölläkin pari kertaa vissi, eka se tokas eräs. Joo, se, se vaan grindas. Joo, se hävisi ensimmäisen toisen erän hävisi. Mm. Se, se vähän makoilikin päällä, mutta siis... Joo, mutta eka toka erä mun mielestä hävisi. Lädi vei, mutta sitten sillä tyyli murtuu kuin nenä tai joku vekki tuli, sit Italiasta tuli hirveästi verta. Niin tuli. Joo, toisessa siinä erässä. Siinä oli lamputkin jo ihan pimeänä siinä. Sitten kolme erää vaan otti. Joo. Kyllä mä sanoin, että se imi sitten niinku yleisestäkin. Ja se imi usko siitä vastustajasta. Joo, kyllä. Kyllä siitä huomasi, jos joo. Sanotaan neljännessä erästä, huomasi, että se mestari tai britti, se oli jotenkin vähän lyöty. Niin oli. Me en tiedä, tai siis kyllähän se piiputti. Joo. Kyllä se piiputti, mutta kyllä se vaan italialainen pirulainen, joo. Se painoi päälle. Tää nostaa hattu. Ja se antoi ihan ja kaiken. Ja siis varmaan niinku huomasi teki, että taidollisesti, niin tästä tulee banaani. Joo. Mut sit se vaan grindassa. Joo, sehän antoi ihan kaiken. Joo. Se oli härski, kun sit tuli se niinku se voitti ja sit se sekoili siinä. Nyt tuli tästä Conoristakin selittää jotain paskaa. Ja sit kun se oli niin tota adrenaliinia. Niin oli. Sit se vaan Conor märkä. Ei. Niin oli. Sama vahingossa. Sama vahingossa. Ei jumala. Se on jännä kyllä aika moni muutama ainakin mitä minä huomasin, se Mimmi, niin sehän huuteli UFC:tä ja sitten se yksi italialainen äijäkän suuteli UFC. Dänä jotain no. Voiton jälkeen. Sehän otti se latvialainen se, joka joo, otteli, Fleminas. Otteli sitä urholiini vastaan. Joo, sehän Latvia Express. Joo, Latvia Express. Joo. Se oli ihan hyvä matsi, se oli ihan semmoista high level vapaaottelua. Oli. Näytti ihan sellaiselta. Niin kuin... Joo, se Fleminaksen tyyli on kyllä aika ihmeellinen. Mm. Tai erikoinen tyyli. Paini ja pystyssä. Mm. Erittäin eri, semmoinen niinku niin, se oli hyvä matsi. Ennalta arvaamaton. Joo. Giljotiinillähän se lähti. Joo, se kuristi. Mutta oli erittäin hyvä. Hyvä ilta. Oli hyvä, joo, oli hyvä ilta ja oli hyvä matsi. Onko se muuten UFC yöllä? Ei joo, nyt on tauko. Aha, niin nyt on tauko. Mielestäni nyt on kahden viikon tauko, nyt ja ensi viikko tauko ja sitten mennään. Onko sitten se Islam ja Olivera ilta? Joo, sitten on. Ja sitten ensi kuun alussa se Israel Pereira. Olisi kyllä 13. marraskuuta. Mutta kyllä me ei ole sitä korttia. Kyllä sieltä joku vielä tippuu. Se on aina kun on tuommoinen himokortti tulossa UFC:ssä, niin joku aina sieltä jää pois. Joo, kyllä. Mutta tosta nyt voi jäädä vaikka 5 pois, niin se on vielä hyvä kortti. Niin, kyllä me vaan toivon, että päämatsista ei lähde. Jep. Ihan sama kuka muu voi tippua, niin kunhan päämatsi vaan säilys. Joo, onko se 2-8-0? On. UFC, niin sehän tulee, jos me ei kattonut väärin, se tulee Suomen aikaa. Niin, että se on hyvä aika. Joo, olisiko niinku pääkortti 9 alkaa siis illalla. Siinä preemiumiskortillakin on niinku hyviä matseja. Niin on. Se on kyllä semmoinen, että se pitää kyllä katsoa ihan niinku. Mut näkeekö niitä sitten? Alusta loppu. No joskus on... Myös... Silloin kun joku makvan ottaa, niin sitten näkee. Silloin näkynyt, mutta sit voi ottaa vaikka se UFC-passin. Siinähän näkyy. Joo, pitäisikö ottaa? Fight pass. Mietin joku Belal Muhammad, mikä se on ränkis? On se top 5. Niin. Se on siinä, se on kympissä ainakin, siis 100%. Niin, se ei ole pääkortissa. Mieti. Joo, siellä on paljon. Siellä on just näitä Dagestanin ukkoja ihan mielenkiintoista ihan kattoja. Ihan just venäläisiä. On, kyllä. Joo, kyllä siinä pitää ottaa se fight passi, että näkee oikeastaan koko ajan. Mitä se fight passi muuten maksaisi muutenkaan? Onko se joku 10-6? En ole ottanut, mutta jotain varmaan semmoista. Kun sieltä näissä muutenkin näkisi silleen kaikki niinku matsit tosi hyvin, voisi katsoa. Niin jo. Kaikki vanhoja matseja. Joo, sitä siellä on jotain, siis siellä on jotain ihan siis vapauttelu-dokkareitakin. Niin. Jotain tämmöisiä henkilökuvia ja mielenkiintoisia juttuja. Joo. Tykkää seurata, niin kyllä se voisi ottaa. Voisi ottaa. Joo, ja kyllä se on semmoinen, että se pitää katsoa kyllä ihan alusta loppuun. Ja. Siihen voi vaikka sillä viikolla tehdä joku semmoinen jaksokin. Joo. Ihan semmoiset leikkivedot pystyy. Joo, tehdään. Katsotaan kumpi vetää paremmin. Joo, tehdään. Otetaan vaikka sanotaan vaikka X määrä matseja. Siellä on yksi ainakin, mikä on. Otetaan vaikka 8 matsia. Kyllähän siulla on niinku se, kyllähän siulla on etu. Olivera, Kumeri. Miten niin? No kyllä siinä enemmän seuraat noita. Niin. Joo, mutta ei niinku etu, mutta kyllä se on enemmän perillä. Mm. Kyllä mies sanohan. Joo, otetaan ilman muuta. Myös tuntuu, että kumminkin moni kuuntelee näin, tai ainakin jotkut, niin seuraava pauttelu aktiivisesti. Jotkut toi hottelijoitakin laittaa viesti. Niin jo. Kyllä, mielenkiintoista. Meillä on hirveästi puhuttukaan noista MMA-hommista. Jep. Lähiaikoina. Joo. Mutta joo, tosi mielenkiintoinen kortti. Mikäs se on se, kuka on just se... Totta, onko se kasakstanilainen, kuka vetää nollalista? Ai Savgat. Niin sehän nythän sille tulee matsi.
Joo, se on vittu hyvä. Joo, onko se joku 14-0? Joo, sillähän tulee matsi nyt. Joo, Aleksi Haala, olisitko totu se matsi? Tänään ollut. Hyvä. Joo, se on vissiin aika... Meillä on nähnyt vissiin yhteisen matsin. Se on vähän sellainen mölykky se äijä. Joo. Tässä on vähän sellainen mölykky, mutta sitten se on hitokova. Se, niin, se voisi olla Hamsatikaa oikeasti. Niin, ja me uskon, että se saattaa ottaakin joskus. Joo, ja mietin mikä lista. Joo, vittu, ja se on hito hyvä. Sanotaan vaikka nyt se 14-0. Ja kummiskaan se nimi ei ole tälle ihmisten kuulilla. Tai niinku hirveästi esillä. Ei niin. Se on just semmoinen, kun ei se varmaan niinku persoonana ole mikään tämmöinen. Ei ole, ei se ole semmoinen. Mielenkiintoinen tai tämmöinen niinku show-juttu, niin, mutta sitten se on niinku varmaan ihan kehässä ihan tikku. Ihan hito. Elukka tai ne, kyllä. Saunahattu löytyy. Joo. No meidän sanoo kaikille Suomi MMA-ottelijallekin, että sitten kun sieltä tulee se jätkä saunahatu kanssa, siinä on tilanne. Saunahattu. No eikö sillä ole semmoinen just kirkiisiä? Joo, joo, noin, kyllä, niin, kyllä, kaikille semmoinen. Kyllä, kyllä. Siinä on tilanne päällä. Joo, kyllä, kyllä. Joo, kyllä. Tämä muitsin oli tommosia niinku ihan överin nimiä, kun nyt noin Petri, Anni ja O'Malley ja sitten tietysti se Olivera Islam ja sitten ketäs vastaan se Belal nyt ottaa? Habibosen kulmas siinä. Siis siinähän oli Sterling. Dillashaw, joo, se on tosi hyvä. Mie toivon, että se Dillashaw antaa sille kyllä. Ja mie uskon, että se voittaa se. Joo, kyllä, kyllä. Ja kyllä me niinku, siis on toista mielenkiintoista, kyllä me niinku jotenkin oota suomalaisia. Niin. Se on aina vittu jotenkin. Ihan sama, sanotaan no, tällä hetkellä on se Makvan tai ei se välttämättä tarvitse olla UFC-takaan. Vaikka Cage Warriors siis nyt on suomalaisotteen, kyllä jotenkin ihan, se on eri tavalla. Niin jo. Tietää, että kun suomalainen ottaessa, vaikka sanotaan Cage Warriors, niin kyllä jotenkin sitä odottaa. Siinä on joku semmoinen. Niin jo. Ja tämä on tietysti hienoa nähdä tuommoisiakin niin ihan maailmastarojen tolle, mutta ei niihin oikein semmoista grippiä sille. Kyllä. Mitenköhän Makvan tota... Nytkin miettii vaikka tämä suomalaisia maailmalla, niin ei oikein, kenellä on tulos matsi? En mieti. Kenellä on tulos matsi silleen sanotaan loppuvuonna? Ei mieti. Santalahti. Ai tulee? Joo. Ai on tulossa? Se ottaa Breivis. Itse asiassa ottaako se opat, milloin onko se opat tänä viikolla? Okei. Okay. Vai ensi viikolla? Okei. Okay. Joku tää... ihan tässä niinku lähiaikaa. Sitten tullaan just tähän, kun minulla ei ole sitä somea. Joo. Niin sitten vittu, kun meidät seuraa, sitten just vaan kuulee. Niin, joo, niin, se niin. Ottaa silleen, mitä vittu. Joo, Santalahti ottaa jotain venäläistä vastaan, silloin kun nolla, onko se joku 8-0? Breivissä. Joo. Joku Breivikin, mistä se tulee? Mietis, mistä. Onko se sellaista riimejä tyyli? Mä joskus kattonut. Niin ollaan, mutta me katsottu jotakin niitä matseja. Joo, joo, mutta ei ole vissiin mitään, ei ole Viaplay eikä mitään tämmöisiä. Ei ole Viaplay. Joo, kyllä joku, kyllä. Joku striimi johonkin. Joo. Ei, haluaa se Jussi ottaa tänään matsi. Okei. Okay. Joo. Puolas. Kyllä. Joo. Kyllä, kyllä. Kyllä sitä on toivoa, että suomalaiset menestyy. Ei siinä, se on ihan laji kuin laji. Joo. Nainen tai mies, niin kyllä sitä vittu toivoo. Millaista tuo NHL alkaa? Eikö sekin ala ihan kohta? Olisiko ensi viikolla tyyli? Joo, niin sen ne pelannut harjoitusottelut. Joo, ja nythän on, ei kun sehän on vasta, sehän on vissiin vasta marraskuussa Tampereella se. Onkin marraskuussa. Se on myös marraskuun eka viikonloppu Tampereella. Aina se Colorado ja ketä siinä on? Colorado ja Columbus. Joo. Columbus, joo. Niin, oliko Patrick Haan laittanut jotakin tässä kommentteja? Joo, mehän katsoin, sinne oli lippuja nyt myynnissä. Mitä maksoi? Se oli 200 euroa kappale. Mutta niistä lipuista henkilö on maksanut 2500. Okei. Okay. Että ihan niinku ok hinta siis. Joo, Patrickin pitää ohtuhinta. Jostakin säästää, oli leikannut letiin. Niin, samppokuluista. Se on härski äijä. Se on erikoinen äijä. Sitä ei kiinnosta vittuakaan. Ei niin. Sitä ei, se on sitä ei kiinnosta kukaan. Sitä ei, se on semmoinen, että sitä ei oikeasti, muiden mielipiteet tai kommentit, sitä ei kiinnosta. Ei. Ne ei vaikuta siihen miehen. Se on ihaltava. On, siis todellakin on. Ne ei vaikuta siihen mieheen. Että kyllä me niinku, siis, niin, mietin minkälainen niinku, henkinen semmoinen vahvuus on. Niin, on se tuommoisen aika iso platformi alla. Ei se ihan sama kuin tässä YouTubesta niin. Vähän tarinoja. Juu, ei. Kyllä, kyllä. Joo, se on kyllä, se on päällikkö. Aloin tänään itse asiassa kuuntelemaan tätä ilmeeni uutta kirjaa. Aa, joo. Se eilen tuli tota... Portsaritarinoita. Joo, portsaritarinoita. Joo. Se on just silloin niinku se, en mitenkään niinku ihannoi tämmöstä gangsta-hommaa näin, mutta tota, sillä immulla on silloin tota, se on terävä suusta. Se saa hyvin niinku tuoda ne asiat silleen hauskalta tavalla ulos. Eikö se just tätä huumoria kautta? On, se on huumorimiehiä, niin sit ne on silleen tosi hauskoja. Niin. Joo, sitten se on semmoinen vanha liiton jyrä. Niin, kun se on vanha ukko. On, kyllä. Se on vanha liiton ukko. Niin sit silloin se antaa niitä vanha liiton kantoja siellä just nyt. Joo. Ne on mitu härskeä.
Se oli nyt siinä päivän rinnassa. Meka toisen. Joo, se sanoi, että sillä tuli herppes, kun sitä ressasi niin paljon mennessä. Se on just semmoinen vanha liito. Meillä on yhtään kirjaa kuunnellut, mutta me on ne molemmat. Enkä lukenut, mutta on näitä mielenkiintoista tuommoisia konna niin juttuja. Niin on, kun se sanoo, sit kun se on silleen, ainakin nyt näin kuuntelijan korvin, niin sit silleen tosi suora. Se just siinäkin, että vittu, siis vittu mikä liero mä oon ollut. Tiedätkö, että se... Kyllä. Pystyy nauraa itselleen tämmöistä. Joo. Ja nythän se on ihan vaan perusukkeli vaan. Niin. Sä sanoit, käy vaan jossain mukuloitte futispeleissä ja... Joo. Tiedätkö? Ei joo. Ryyppä, se on absolutisti. Joo, olihan sillä jotain kommentteja jossain futispelissä oli. Ai niin, joku alkanut louskuttamaan jotain. Niin. Niin. Tai joku oli tämmönen, että se oli hyvä. Hakkaa jonkun isän. Ja... No, se olisi päivän rinnassa, kun se joku kiusaa, niin se oli sitten mennyt sanomaan, että jos se tuolla puhuu, niin me hakataan sun faija. Niin, niin. Ei ehkä ihan tätä päivää. Ei. Mutta kiusaamiselle kyllä pitää tulla loppu. kyllä. Mut joo, kyllä. Joo, ihan mielenkiintoisia nuo portsarikikkailut kyllä. Joo, se on tietysti... Vain käteistä. Joo. Se on niinku numero yksi. Se on kyllä silleen, että varsinkin sanotaan, että jos on ollut sillä alalla niinku töissä, niin sitten onhan se pakko kuunnella. Niin, varmasti ketkä ovella. Varmaan vitun niin... mielenkiintoista. No. Joo, hauskaa, ei voi yhtyä ja näin. Joo, mutta siis ihan hirveä määrä käteistä silloin ollaan niinku kiikuteltu. Joo. Sitten se on ollutkin varmaan just niihin kulta-aikoihin. Mutta sitä just sanoisin, että alkoholikulttuuri on ollut niinku ihan erilaista silloin ja muutenkin toi. Minusta tuntuu muutenkin tuommoinen käteiskäyttö, no tietysti on ollut eri. Mm. Nykyään kaikki on kortti. Niin miten on. Siellä nykyään kikkailet temppuut, että se voi tehdä mitään, kaikki on kortilla. Mm. Tai niinku, suuri osa ihmisiä ei pidä käteistä. Mutta kyllä sitä jonoja ohi pääsee käteissä. Joo, sehän on klassikko. Juhu. Ootko mennyt? Me en ole ikinä tarvinnut käteistä kellekään portsareille, mutta on ollut porukas, mikä menee jono ohi. Kyllä me on. Emme ole ikinä itse. Ja kyllä me on joskus sitä siis tehnyt. Joo. Ootko antanut tippi? Sehän on klassikko. Joo, siis silleen, että kato. Minun mielestä se on hyvä tapa. Siis se on semmoinen, että sen pokekaa sitten on semmoinen vähän niin kuin, tiedätkö, se ei ole minä joku suhde. Tai silleen, että ensi kerralla minä lähden, niin minä tipin ja sitten se saattaa palkita sitten, kun minä ensi kerralla marssin sinne baariin. Niin. Ja minun mielestä se on hyvä tapa. Niin on. Silleen, että niinku. Mutta Aleksi sanoi hyvin, että niinku, minä kun joku menee baariin, niin sinä näet se pokeet siinä ovella. Joo. Mutta et sinä enää illan aikana näe niitä. Ei. Nyt ei näe. Muuta kuin narita sitten. Niin. Kyllä, ja sitten kumminkin vittu, se on aika tärkeä työ, pitää ihmisten turvallisuutta, ja poistaa ihmisiä, häiriötekijöitä, tämmöisiä, niin se on oikeasti niinku... Kovaa duuni. Kuunnella känniläisiä idiootteisiin, tietsä. Joo, ja pitää niinku, siis, mikä se ykköstyö on, niin turvallisuutta. Mm. Se ei ole ihan helppoa, ja sitten miettii se varsinkin palkkaus, niin ne ei mene yksi yhteen. Ei. Ja sitten on myös hyvä tapa, niinku tommonen. Sitten jos sieltä joku tommonen pientä tippiä vähän saa, niin vittu, ihan hyvää vaan. Me kerron tähän loppuun, tai varmaan lopetellaan ihan just. Me kerron tähän loppuun. Me asuin vielä Hakaniemessä. Hakaniemessä. Hakaniemi Kallios, niin kun asuin sen vuoden, niin serkut tuli käymään, niin tuli se kaveri, niin se oli sille, että joo, pakko nähdä Helsingin yö. Et pakko nähdä, minkälainen niinku Suomen pääkaupungissa, minkälainen se yökerho, minkälainen se meininki on. Vittu lähetään, ei mitään. Sitten me mentiin se, mikä se Cheeky-baari, minkä, se ei ole vielä, joo, se ei vielä, joo, Skohanen, mutta se ei ollut vielä hänen omistuksessa, se oli se vanha. Ei ollut hänen omistuksessa, vintuu pitkään jono, josta oli jotain talvea tai jotain vintuu kylmä, ja pitkään jono. Sitten oltiin siellä, ei hitto, että ei tässä kyllä viitti odottaa, että lähetäänkö himaa, tai johonkin muualle, ei viitti. Kun menin ihan hirveästi paikkoa tiennyt, niin tiesin sen. Sitten meillä oli sitä selkokaverin painia, sitten me tämmöinen painileiri täällä Suomessa. Mm. Se oli semmoinen vitu hauska, että siinä just niin kuin se portsari, niin se oli jo näitä samoja jotain painijyyriä, kenen kanssa sekin on paininut. Ai jaa, aika hyvin saatte. Niin, hyvin saatte, ja silleen kumminkin näähän on niin kuin selkeästi niin kuin ulkomaalaisen näköisiä näin, mutta siinä ei ollut mitään semmoista, kun ne oli katsoin, tullut hyvin juttu, paini jotain, vetänyt rennä, se kun huomasi se kaveri, tälleen vaan samaan tien. Tänne vaan. Niin. Mieti miten pieni tänne maailma. Niin, ja sitten kun ei niillä olisi yhteistä kieltä. Niin. Toinen osa suomea, toinen osa, sehän osaa englantia, ja osaa venäjä, ei ole yhteistä kieltä. Silti, kun joku tämmöinen niin yhteinen niin, juttu. Niin. Ja tolleen. Ei, tai siinä tuli, se jäi jotenkin silleen mieleen. Aika hyvä juttu, tai hieno juttu. Se ei kattonut niinku, miten mä sanoisin, niinku kansalaisuutta. Niin, sehän on hyvä. Kansalaisuutta tai mitenkään ulkopuolta, tai minkä näköinen se on, tai minkä värinen se on. Niin. Se oli vittu, se siitä hyvä fiilis.
Joo, joo, sisään vaan, ja sitten kun siinä on ne liput, ei tarvi maksaa. Tarvinnut niin maksaa mistään niistä lipuista. Oliko me siukaan silloin, kun me tuli Ranskasta lomille, niin me mentiin Skouhan? Niin... Voi olla. Ollaan me käyty siellä. Oli jo, olikin. Kun meillä oli papereita. Niin oli. Muistat sen? Joo, muistan. Niin sitten me olin selittämään sille pokeelle sitä, että muistan. Miksei minulla ole. Sitten minä muistan se pokea kyselemään jotain nimiä. Joo. Et tiedätkö minä niitä? Mm. Sitten minä näytin jotain WhatsAppissa, kun minä tiedän. Mm. Joo, kyllä minä muistan. Sitten päästi minulta. Joo, minä muistan. Mut joo. Kysy paperit, joo. Joo, niin minulla ei ollutkaan. Jep, ei ollut. Jep. Ei ollut passia eikä henkara. Joo. Joo, muistan kyllä. Sitten minä mentiin, sitten minä oltu kauan siellä. Ei niin. Puoli tuntia, juotiin yhdet tyyliä ja lähdettiin. Mm. Pitäisi mennä käymään siellä Kalle Kaarlessa. Aha, onko siellä tullut niitä? No eikö kaikki tietää sen stadissa, ja se on semmoinen aika ihan käynyt. Hyväkin paikka. En ole ikin käynyt. En miekään. Sitten minä tiedän moni, ketkä käy siellä niinku aina, niin sitten okay. Joskus käy se. Itse asiassa mulla on kyllä vähän korkki kiinni. Joku pari kuukautta, niin en ole ottanut. Joo, kyllä. GG en ole ottanut, niin mutta ei ole kyllä ollut mitään tarvettakaan. Niin, jep. Ja onko, kumpi on parempi? Niin. Sitä kun tuossa kesällä kuitenkin rällästelin, niin sitten on mun nyt tässä reenannut päivittäin ja tietse, niin joo, kyllä se, sitä on vaan vähän parempi olla. On, ja kyllä se on vaan silleen, että sanotaan vaikka viikonloppuisen ryyppäin, sanotaanko sen ryyppäin, että se 2 päivää. Joo, ja minä en halua enää uhrata mun päiviä. Niin, kun se on just tullaan siihen, että se juot se sanotaan perjantai, jos se juot perjantai lauta, niin se koko viikonloppu menee siihen. Se menee se sunnuntai, että se on jossain, niin kuin jossain määrin menee myös sitä maanantaita. Menee. Se vaikuttaa pitkälle, niin se on aika semmoista. Jostainhan se on pois. On. Joo. Ja sitten sitä miettii, no vittu, oliko vörtti? Mitä myljää käteen? Niin. Ne ei sitten ihan hirveästi. Totta kai sitten, jos porukalla tehdään joku stuntti. Niin. Onhan se nyt siistejä, se on selvä juttu. Tai lähdetään toiselle paikkakunnalle tai johonkin reissu. Niin. Sehän nyt on ihan selvä. Mutta noit kaiken maailman juhlia koko ajan. Niin, kissa kai ristiäisi. Sitä näkin olisi. Niin, varmaan. Ensi viikolla synttäreitä ja kaikkea koko ajan. Joo, on. Sitten on hirveän tuommoisista kieltäytyy kanssustakin synttäreistä. Se me haluamme mikään asshole. Me en muista näitä synttäreitä. Sitten, että me emme sinne niinku selvipäivät pyörimään. Niin, no se on sit niinku, niin. Niin. Valintoja. Se on valintoja. Joo. Monta kertaa me ollut tänään vuonna kännissä. Kerron. Niin. Ehkä. 2. Max. Niin. Onhan me just niinku, onhan ollut semmoisia juttuja, joita on pyydetty johonkin, me on kieltäytynyt. Onhan niitä ollut. Mm. Eikä totta kai meille niinku mieluusti menisi sinne. Niin. Mä sen ihan selvä, nyt niinku ei ole mukava kieltäyty. Kaverit pyytää johonkin, ne ei se ole kiva sille, ei mennyt tuu. Mm. Ei mennyt tuu. Mut sit taas se toinen on sille, että no okei, oisiks me selvipäin. Tietää, että ne on vähän semmosia, kyllä. Mut joo, en tiedä milloin otan ensi kerralla. Kieltäydyn kyllä nyt tässä aika monetkin juuri. Joo. On kieltäytynyt jo itse asiassa parista synttäreistä. Kyllähän joulu, siis joulukohan tietysti joo, joulu joku, pikku, tietysti joku pikkujoulut. Joo, Imatralla meillä on ollut silloin joskus nuorempana ollut semmoista niinku joulupeliitä tämmöiset. Joo. Sitten kun tuossa siinä on tapsatanssit ja kaikki samassa, niin siinä tulee aina joku 3-4 päivän ränni. Joo. Tietysti, tai joku tommonen, että siinä on tota monta päivää, joulupäivää, sitten tapsatanssit ja kaikki nää, niin sitten meillä on ne pelit. Joo, me sanoisin se just tapsatanssit, vaikka Imatra tai ihan sama mistä, se on oikeasti. Pienellä paikkakunnalla kaikki tulee sinne Imatralle, niin siis jouluksi tulee paljon porukkaa, joo. Ja siellä on oikeasti väkeä. Niin on, viimeksi oli just hyvä. Joo, että kyllä sanotaan, että jos vuodesta vaikka joku, jos aivan Imatralla pitäisi olla viihteellä, niin sanotaan varmaan joku kesällä just mikä tämä on, Imatra-ajot, no paljon porukkaa, tätä tämmöistä. Kyllä me tapsatanssia on kova, se on aina ollut kova. Siellä on paljon porukkaa, en näkee. Ties, mihin koko juhla perustuu. Ei, mitään hajua. Niin. Ja näkee just niinku ihmisiä muut paikkakunnit, ketkä lähtee Imatralta pois. Mm. Se on ollut kyllä hyvä. Se on myös aina ollut semmoinen. Olit siellä viime vuonna? Ei. Mie oli silloin jouluaikaa. Me ollut varmaan joskus. Sitten mie kusin ne yhdet pallopelit, mie kusin silloin. Tiedätkö milloin mie ollut viimeksi joulun Imatralla? Mm. Lähdetään tonne 2016. Joo. Mutta sä et ole ikinä viettänytkään kyllä joulua silleen. En oikein ole, mutta silloin ollut. Mutta ootko sä viettänyt nuorempana uudet vuodet sitten silleen Venäjällä tai niin, Roshommassa? Eikö sä ole ihan silloin joulua? Ei ole, 24. päivä siellä ole mitään. Onko se on se uusi se on normaali vuosi. Päivä. Se on normaali päivä, että sitten niinku aina pentuna niin me haltiin aina uusi vuosi kotona Suomessa. Mm. Ja aina juhlittiin isosti, kun me äitillä on syntymäpäivä uuden vuotena.
Niin ne oli aina semmoinen, niinku, ja sehän oli aina silleen, että just meidän kadulta niin kaikki tuli meille. Se oli aina silleen, että niinku meillä oli ne niinku juhlat. Eikä se ollut perhekeskä, oli paljon ihmisiä. Uutta vuotta on juhlittu. Niin. Isosti. Pakkasukka. No mikä siellä on? Ei myös sitä olla, ei myös silleen. Niinku. Niin. Ei silleen, mutta on joskus ollut Venäjälläkin. Niin. Siis tietysti nyt just niinku, me on ollut varmaan viimeksi niinku joulun Venäjällä, enkä Imatralla. Niin, on joskus Pietarissa ollut niinku uuten vuoten. Onko ollut bileet? No ne on. Se niin. On se vuoden juhla. Iso juhla. Sehän se on. Sehän se on. Mutta aina niitä samoja, että kaava on sama. Mm. 12 kuluja, niin Putin puhuu telkkarissa. Se sehän niin, on se klassikko. Joo, onko se vähän kuin Queen's Speak? No se on se klassikko, no. Ihan oikeasti. Mietin vittu, mitä tuo. Mutta se on tietysti perhe, kaikista parasta perhekeskenään. Mm. No, on mukava. Kyllä, kyllä. Mutta ei ole. Nyt. Joku pukeutuu joulupukiksi. Niin, niin. Mekin ollut yhtenä talvella. Katoot joku ihan karvanen tumma ja ukkos. Ai niin, Armeenia just taustalla. Ihan karvanen tumma ukko siinä joulupukiksi. Pemmut ihan fiiliksi. Teatteri. Siellä on vähän huono tuosta Armeenista tuli mieleen, että siellä on ollut jotain hässäkkää tuon Azerbaidžanin. Joo, tänään niillä on ollut niin siis. Niillä on ollut, se on tosi huono juttu. Ja nyt on joku pätkä, että olisi jotain vankeja ammuttu. Ai tullut jotain. Azerbaidžanin olisi ampunut jotain armeenisiä vankeja. Joo, se on kyllä. Se on kyllä mikä siellä niinku hiertää? Tuommoinen konflikti. Niinku. Mikä siellä hiertää? No siis siellä on jotain rajajuttuja. Niin, joku nehän, vuoristoalue. Joo, kenelle se kuuluu. Sitähän niin. Se on ihan niinku. Mennään tuonne vaikka Lähi-Itään. Kolari Kukkola. Niin, niinku, tuommoiset konfliktit ne on jatkunut vaikka sielläkin niinku on off kymmeniä vuosia. Niin vittu, missä se loppu on? Niin. Ei sitä, niinku, loppu, ei sitä vaan näy sille. Tuokin niinku, sukupolvelta toiselle. Älä. Se on vittu erittäin härski. Härskiä. Tässä saa kyllä hommat rauhoitettu. Niin, kyllä. Sanna Marina sanoo nyt, että antoi näitä se haastaa. No näin, sehän on nyt ollut jo. Tuli klassikko. No, no sehän on nyt internet-sensaatio. Sehän on nyt joka katsoi Iltalehen etusivulla. Näpäytti Putinia. Se on kyllä jännä, että kuinka paljon niinku näkyvyyttä siinä yhdellä tuollaisella lauseella voit saada. Ja sitten okei, sanotaan jos miespoliitikko olisi sanonut sama, olisiko saanut yhtä kova huomio? En mieti. Ei niin, meidän usko siihen. Niin. Se on semmoista. Sitten on sitten seuraavaa kertaa. Niin. Joo. Se on hirveän näkyvyyden ympäri maailmaa. Joo, mikä toi, me seuraamme Instagramissa sitä Ukraine Defense-sivuun, niin sielläkin ne oli laittanut sen. Joo, ja myös hyvä juttu, että saa näkyvyyttä. Mieluummin tolleen kuin jossain, että käy jotain bilettää. Jauhojengi. Joo, jauhojengi, niin kyllä tämä on parempi homma. On. Kyllä tämä on parempi näkyvyys. Joo, kyllä. On pyörillä vähän kaiken näköistä. Ja vuojenki. Mutta aika hyvin on kyllä ihmiset unohtanut sen. Niin, ja sille, että se on jäänyt. Niin paha juttu. No niin, se on jäänyt takalle. Se on vähän niin kuin käsitelty. Mm. Niin. Oli ja sitten just se viikko kaksi oli ja se niin kuin hirveä puheenaihe joka puolella, mutta sitten se on vähän niin kuin käsitelty. Mm. Mietin mikä työ. Vittu, hoho, en mie kestä. En mie. Sehän nyt on ihan siis selvä. Ei, no siis ihan palasina, jos nyt. Kaksi päivää. Joo. Ei ihan tuommoista pyöritystä kestäisi mitenkään. Joo, kyllä. Jep. Joo, mutta ei mitään, niin ei me vissiin tässä enempää tule. Joo, eiköhän tämä riitä, näillä mennään. Ja. Taas on vitumonen hiki. Joo, me on ihan hikin. Ihan. Joo, joo. Nämä on näyttö penkit. Nämä on nahkapenkit oikeasti. Tekes. Joo, mutta ei mitään ensi viikkoa. Kyllä, mukava viikko kaikille. Kiitos, että jos olet kuunnellut näin pitkällä, ei muuta kuin. Kiitos ja hei. Palataan.